Ja pitemmittä puheitta kutsumme André Moreira pitämään nyt luentoa. André Moreira, you are welcome. È un prazer stare qui novamente. On ilo olla täällä teidän kanssanne uudestaan. E retornare a esta associação tão querida. Ja palata tämän yhdistyksen vieraaksi. Que nós possamos ter uma tarde produtiva. Ja toivottavasti tästä iltapäivästä tulee meille kaikille hyödyllinen. Nós vamos falar hoje a respeito do alto amor e outras potências da alma. Me tänä päivänä keskustellaan itsensä rakastamisesta sekä muista sielun voimavaroista. Que é o tema do encontro com a nossa natureza real. Ja siinä me kohtaamme meidän oman alkuperäisen perusolemuksemme. Nós vamos iniciar com uma história narrada por Platão. Me aloitamme tämän eräällä kertomuksella, jonka Platon aikanaan meille antoi. Do livro A República. Kirjassaan Republika, se on. Quando ele nos conta a história de uma sociedade. Hän kertoo eräästä yhteisöstä. Que geração após geração. Joka sukupolven jälkeen. Nasceu e viveu dentro de uma caverna. Eli syvässä luolassa. Que era fechada por todos os lados. Se oli suljettu kaikilta puolin. Tendo apenas uma pequena abertura de luz ao alto e ao fundo. Sinne perälle paistoi yksi ainoastaan yksi pieni aukko ulospäin. E as pessoas que lá viviam estavam aprisionadas. Ja ne ihmiset, jotka siellä elivät, he olivat siellä vankeina. Tinham correntes que as prendiam umas às outras. Ja he olivat toisiinsa kahlittuja erilaisilla kahleilla. E também ao solo. Ja he olivat myöskin kiinni jaloistaan kiinni siinä maassa. De tal maneira que nem podiam se mover com facilidade. Sillä tavalla, että he eivät pystyneet ollenkaan liikkumaan. Então, elas tinham o seu movimento reduzido. Ja tällä tavalla heidän liikkeensä oli hyvin rajoitettua. E não percebiam que a luz que vinha de fora. Ja he eivät nähneet sitä, että se valo, mikä tuli ulkoa päin. E também de uma pequena fogueira. Ja se valo, mikä tuli pienestä nuotiosta, se projetava sobre elas fazendo sombra na parede ao fundo. Aiheutti heijastuksen heidän edessään olevaan seinään. Também as pessoas e os objetos que passavam na frente da abertura faziam obstáculo à luz. Ja samalla tavoin ne kappaleet tai esineet, mitkä menivät sen valonohteen edestä, aiheuttivat myös heijastuksen. Diz Platão que aquela sociedade vivia olhando as sombras como se fosse realidade. Ja sillä tavalla tämä yhteisö siellä paikallaan, he tarkistelivat niitä heijastuksia ja ne pitivät niitä heijastuksia elävinä todellisina asioina. E como ouviam os barulhos que vinha de fora? Ja he kuulivat ulkoa päin erilaisia ääniä. Acreditavam que as sombras falassem e tinham vida própria. He ajattelivat, että näillä heijastuksilla oli omat äänet ja niillä oli oma elämä. Até que dia um homem fez esforço. Kunnes eräänä päivänä yksi heistä teki hyvin suuren ponnistuksen. Se libertou das suas algemas. Hän onnistui avaamaan häntä pitelevät kahleet. E começou a subir em direção à luz. Ja hän lähti kiipeämään kohti valoa. Porque há dentro do homem chamado em direção à luz. Koska ihmisessä on jotain sellaista, joka vetää häntä aina valoa kohti. Este é o sentido natural do desenvolvimento. Tämä on ihmiselle tyypillistä kehitystä. Então, aquele homem buscou aquela abertura. Joten tämä mies nousi ja kiipesi kohti sitä valoa. Com grande dificuldade conseguiu sair para o lado de fora. Ja viimein hän ylsi siihen aukkoon ja hän pääsi sen luolan ulkopuolelle. E começou a se encantar com tudo que viu. Ja hän sitten tuli hyvin ihmeissään katsoa sitä kaikkea, mitä ympärillä näki. Conheceu os animais. Hän näki ympärillä olevat eläimet. A natureza. Hän näki ympärillä olevan luonnon. E tudo que nunca havia imaginado. Ja kaikkea sellaista, mitä hän ei koskaan olisi edes pystynyt kuvittelemaan. Foi se enchendo cada vez mais de encantamento. Ja hän tuli aina vain ihastuneemmaksi ja ihastuneemmaksi siitä, mitä hän näki.
E observou que aquilo que ele via nas sombras, ja hän ymmärsi sitten, että se mitä hän oli nähnyt varjoina ja heijastuksina, era apenas uma representação pálida, tímida daquilo que era a natureza real. Oli itse asiassa hyvin rajallinen, hyvin pieni heijastus siitä, mitä todellisuudessa heidän ulkopuolellaan oli tapahtumassa. Quando ele estava no ápice do encantamento, silloin kun hän oli aivan hurmiossa, huumassa sitä ihastellessaan, então um fenômeno psicológico muito interessante aconteceu. Tapahtui hänelle hyvin mielenkiintoinen psykologinen ilmiö. Ele se lembrou daqueles que amava. Hän muisti ne, jotka olivat jääneet sinne luolaan ja joita hän rakasti. Daqueles que ficaram dentro da caverna. Hän muisti heitä, jotka olivat kiinni teljettynä sinne luolaan. E desejou retornar para partilhar. Ja siitä hetkestä lähtien hän halusi palata takaisin sinne. Porque esta é a natureza humana. Koska tällainen on ihmisluonto. A conquista é individual. Meidän saavutuksemme ovat yksittäisiä. Mas a felicidade é coletiva. Mutta meidän onnemme on yhteinen. Cada ser humano conquista por si mesmo. Jokainen meistä voittaa itse itselleen. Mas retorna para partilhar com os que ama o que conquistou. Mutta hän palaa jakamaan sen, mitä on voittanut, jakakseen sen muille. Sem a partilha não há alegria. Koska ilman sen jakamista hän ei pysty tuntemaan niin suurta iloa. A alma necessita de um movimento de troca. Meidän sielumme vaatii tällaista kanssakäymistä ja vuorovaikutusta. Assim ele voltou para dentro da caverna. Ja niin hän lähti ja palasi sinne omaan sinne luolaansa. E agora fez grande esforço, maior ainda do que para sair dela. Ja tällä kertaa hän joutui ponnistelemaan vielä suuremmin kuin sieltä poistuessa. Porque para aquele que conhece a luz, koska hän, joka tuntee valon, entrar nas trevas para partilhar, mennä pimeyteen ja jakamaan sitä valoa, é esforço de amor. On todellakin rakkauden ponnistelu. Assim fazem os espíritos superiores. Tällä tavalla itse asiassa korkeammin kehittyneet henget tekevät meidän kanssamme. Retornam de plano superior. He palaavat paljon korkeammasta paikasta meidän luoksemme. Para nos socorrer. Jotta he voisivat auttaa meitä. Me lembro de uma reunião mediúnica. Minä muistan erään mediokykyä harjoittavan istunnon. Em que espírito nos disse assim. Jossa eräs henki sanoi näin. Era espírito superior. Hän oli hyvin korkealle kehittynyt henki. Médico espiritual a quem sou muito grato. Eräs henkilääkäri, jolle Andrei tuntee hyvin suurta kiitollisuutta. Que se chama Josef Kleber. Hänen nimensä on Josef Kleber. E ele nos disse. Ja hän sanoi meille. Para nós que estamos pouco mais ampliados na consciência. Me, joilla on edes pikkusen laajentunut tämä meidän tietoisuutemme. Conviver com as irradiações mentais e emocionais da Terra. Silloin kun he joutuvat elämään tämän maan säteilyjen ja värähtelyjen kanssa. É grande sacrifício. On heille todellakin suuri uhraus. Porque a grande maioria irradia sentimentos inferiores. Koska suurin osa tältä ihmiskunnasta me heijastamme itsestämme alhaisempia tunteita. E pensamentos de baixa vibração? Ja hyvin alhaisen värähtelytason ajatuksia. No entanto, ele disse. Hän kuitenkin sanoi. Nós nos sacrificamos com alegria. Me itse asiassa uhraudumme suurella ilolla. Porque os amamos. Koska me rakastamme teitä. E para partilhar é necessário sacrificar-se. Ja jotta voisimme jakaa, meidän on tarpeen uhrautua. Sem renúncia e sacrifício não há crescimento. Ilman uhrautumista, ilman pidättäytymistä ei ole todellista etenemistä. Faz parte da alma humana e do processo da conquista. Se on osa ihmisen sielua ja ihmisen kehitystaivalta. Sem fraternidade não há alegria plena. Ilman veljellisyyttä meillä ei ole sisäistä täyttymystä. É preciso dividir. On todellakin tarpeen jakaa. Os espíritos nos dizem, henget sanovat meille, que só é solitário, että ainoastaan yksinäinen on hän, aquele que não é solidário, joka ei ole yksin. Porque onde há solidariedade, koska siellä missä tuon yksinolon tunnetta, há comunhão, on itse asiassa paljon ihmisiä. E quando abrimos a alma para partilha, ja kun me avaamme meidän sielumme jakamaan,
encontramos a alegria da convivência. Me cortamos yhdessä olon ilon. Então no livro dos espíritos, no livro dos espíritos Kardec pergunta. Ja henkien kirjassa Kardec kysyy henkimaailmalta. Alguém que não possa fazer o bem? Onko olemassa joku tässä maailmassa, joka ei voi tehdä hyvää? E os espíritos respondem. Ja henget vastaavat. Só os egoístas não encontram oportunidade de ser útil. Pelkästään itsekkäät ihmiset eivät löydä mahdollisuutta ollakseen hyödyllisiä. Porque basta estar vivo e convivendo. Koska riittää, että elää ja on yhteydessä muiden kanssa. Que inúmeras oportunidades de fazer o bem se apresentam. Niin samalla heidän eteensä avautuu monia mahdollisuuksia tehdä hyvää. Porque fazer o bem é ser útil na medida das suas possibilidades. Koska tehdä hyvää on sama kuin olla hyödyllinen omia mahdollisuuksiensa rajoissa. Então entrar novamente na caverna foi um sacrifício. Joten tälle miehelle, kun hän työntyi takaisin siihen pimeään luolaan, se oli hänelle suuri uhraus. E ele encontrou a sua comunidade da mesma maneira que a deixou. Ja hän kohtasi sen yhteisön, joka oli siellä kahlittuna samalla tavalla, samassa tilassa kuin ne olivat hänen lähtiessään. Acorrentada e limitada. He olivat hyvin rajoittuneita liikkeissään kiinnitettynä siihen maahan. O que representa a limitação da ignorância. Joka edustaa meidän tietämättömyytemme rajoitteisuutta. Ou por vezes a paralisia da rebeldia. Tai joskus pysähtyneisyyttä, joka tulee meidän kapinamielisyydestämme. Então narrou-lhes tudo aquilo que havia visto e descoberto. Então narrou para eles tudo aquilo que havia visto e descoberto. Ja sitten hän kertoi sen yhteisön kanssa ihmisille ja kertoi siitä kaikesta, mitä hän oli nähnyt. E aqueles homens limitados na interpretação das sombras? Ja ne ihmiset, jotka olivat hyvin rajoitteisia, kun he olivat koko elämänsä tarkastelleet niitä seinään heijastuneita varjoja, reagiram como fazem os tolos. Reagoivat ihan samalla tavalla kuin tyhmät ihmiset. Com escárnio e chacota, com riso. He naureskelivat hänelle ja pilailivat hänen kustannuksella. E agrediram aquele homem. Ja he löivät sitä miestä. E o deixaram desfalecido no sol. Ja he tappoivat ja hän jäi kuoli siihen maahan. Assim nós fazemos quando zombamos das realidades que desconhecemos. Ja samalla tavalla mekin toimimme silloin, kun joku avaa meille semmoisia asioita, mitä emme tunne. Sábio foi o filósofo quando disse. Hyvin viisas oli eräs filosofi, joka sanoi. Entre o céu e a terra há mais do que julga a nossa vã filosofia. Taivaan ja maan välillä on heitä, jotka tuomitsevat meidän filosofiamme. Porque a realidade da vida ultrapassa as nossas compreensões. Koska meidän elämämme todellisuus, se menee pitkälle yli meidän ymmärryksemme. E sempre que nós tentamos limitar a vida, ja joka kerta kun yritämme rajoittaa elämää, a uma interpretação qualquer, mitä tahansa tulkintaa, então nós reduzimos a realidade. Me todellakin pienennämme meidän todellisuuttamme. Há na mitologia grega um símbolo interessante a esse respeito. Kreikkalaisessa mytologiassa on tätä koskien eräs mielenkiintoinen symboli tai vertauskuva. Que é Procusta. Joka on Procusta. Que era ladrão que vivia na Serra de Eleusis. Se oli eräs rosvo, joka eli vuorilla. Que foi posteriormente derrotado por Teseu. Jonka myöhemmin tapettiin. E ele tinha estranho castigo. Ja hänellä oli hyvin mielenkiintoinen rangaistus. Ele levava as pessoas para dentro da sua casa. Hän vei ihmisiä omaan kotiinsa. E as colocava sobre uma cama de ferro. Ja hän laittoi heidät rautaisen sängyn päälle. Se elas fossem maior que a cama, jos he olivat suurempia kuin hänen sänkynsä, ele cortava um pedaço. Hän leikkasi heistä palan pois. Se elas fossem menores que a cama, jos he olivat pienempiä kuin hänen sänkynsä, ele esticava. Hän venytti näitä. Se elas coubessem exatamente na cama, jos he olivat tarkalleen sen sängyn mitoissa, estavam livres. He vapautuivat. O leito de Procusta é uma representação do nosso universo afetivo. Tämä Procustan rautainen sänky, se viittaa hyvin paljon, se antaa hyvän vertauskuvan meidän läheisistä suhteistamme. Porque nós também estabelecemos interpretações rígidas.
Koska mekin olemme luoneet ympäristöstämme hyvin tarkkoja rajoitteita. E obrigamos as pessoas e as circunstâncias a se encaixarem nelas. Ja me vaadimme sitä, että muut ympärillä olevat ihmiset, he ovat juuri näitä meidän ajatustemme mukaisia. E quando ultrapassa a nossa capacidade, nós cortamos. Ja silloin kun heidän kapasiteettinsa, heidän kykynsä menevät meidän käsityksemme yli, me leikkaamme sitä pois. Quando é menor do que a nossa interpretação, nós violentamos. Ja silloin kun he taas käyttäytyvät tai ovat alle meidän odotusten, me samalla tavoin kaltoin kohtelemme heitä ja me haluamme venyttää heitä enempään kuin mitä he ovat. Mas quando pensa como nós, mutta kun ajatellaan niin kuin me ajattelemme, então se torna amigo íntimo. Niin silloin me ajatellaan, että siinäpä on hyvä kaveri. E assim construímos círculos limitados. Ja tällä tavalla me luomme hyvin rajoitetun ystäväpiirin. Sem a flexibilidade necessária. Ilman, että se olisi riittävän venyvä. São defesas psicológicas. Nämä ovat itse asiassa meidän psykologisia puolustusmekanismeja. Para defender a nossa integridade. Jotka pyrkivät suojelemaan meidän kokonaisuuttamme. E o nosso sentimento de pertencimento a grupo. Ja meidän tunnetta, että me kuulumme johonkin ryhmään. Então defendemos a nossa família. Joten me puolustamme meidän perhettämme. A nossa cultura. Meidän kulttuuriamme. O nosso país. Meidän maatamme. Antes de considerar algo mais. Sen sijaan, että me otettaisiin siihen sisään jotain muuta. Porque pertencer a isto é muito importante. Koska tähän ryhmään kuuluminen on meille hyvin tärkeä. Então a reação daqueles homens dentro da caverna. Joten näiden ihmisten reaktio siellä luolassa. É uma reação de defesa natural. On hyvin luonnollinen puolustusmekanismi ihmisen käyttäytymisessä. Decorrente da ignorância. Joka on alun perin lähtöisin ihmisen tietämättömyydestä. Mas a vida nos amplia os limites e a consciência a todo momento. Mutta elämä kasvattaa meidän tietoisuudemme laajuutta koko ajan. Emmanuel, no prefácio do livro Libertação de André Luiz, Emmanuel kirjan Vapautus esipuheessa nos conta uma história semelhante. Kertoo meille vastaavasta tapauksesta. Ele diz a lenda egípcia de peixinho vermelho. Uma lenda egípcia. Hän kertoo legendan egyptiläisestä kalasta. De uma comunidade de peixinhos vermelhos. Ja siinä oli yhteisö, jossa oli, johon kuului punaisia kaloja. Ele diz que em uma lagoa viviam alguns peixes. Hän kertoi, että pienessä järvessä asuivat nämä kalat. E a lagoa era toda cercada por todos os lados. Ja tämä pieni järvi, pieni lampi, niin se oli joka puolelta suljettu. Por uma tela com buracos bem pequenos. Ja se oli suljettu verkolla, jossa oli hyvin pieniä aukkoja. E então, aquela comunidade se organizava como a nossa. Ja tämä yhteisö järjestäytyi ihan samalla tavalla kuin meidän oma elinyhteisömme. Um daqueles peixes se autoproclamara rei. Yksi näistä punaisista kaloista julisti itsensä kuninkaaksi. E comandava toda a comunidade. Ja hän komensi ja määräsi koko kaikkia siinä, sen verkon sisäpuolella olevia kaloja. E eles disputavam espaço e poder. Ja ne kalat siellä kilpailivat olotilasta ja vallasta. Como fazem os homens no mundo? Samalla tavalla kuin ihmiset tekevät maan päällä. E aqueles que eram mais rápidos. Ja he, jotka olivat nopeampia. Tinham mais acesso aos alimentos. Heillä oli mahdollisuus saada nopeammin ruokaa. Eram maiores e mais desenvolvidos. Ja heistä tuli suurempia ja kehittyneempiä. E aqueles que eram menores tinham menos possibilidades. Ja ne, jotka olivat pienempiä, heillä ei ollut niinkään paljon mahdollisuuksia. Então Emmanuel diz que deles era bem pequenininho. Ja Emmanuel kertoi, yksi näistä kaloista oli todellakin pieni. E todos o tratavam com exclusão. Ja kaikki muut kalat pitivät häntä väheksyvät tätä pientä kalaa. Aqueles que são excluídos e tratados com preconceito. Ja ne, jotka ovat hyljeksittynä ja väheksittyinä yhteisössä. Tem dois destinos. Heillä on kaksi päämäärää. Ou passam a se auto-excluir e aceitar o preconceito. Ou passam a se auto-excluir.
ou começam a se auto-excluir. He alkavat itse syrjimään itse itseään, aceitando o preconceito, ja he hyväksyvät saamansa syrjinnän, ou afirmam a sua individualidade, tai sitten he tuovat esille sen oman yksilöllisyytensä, baseado na sua diferença, perustuen siihen poikkeavuuteen, mitä he ovat muista, que é caminho de auto-amor, joka on itsensä rakastamisen tie. Porque sempre que alguém tem uma diferença, koska joka kerta, kun jollakin on joku poikkeavuus, isto não faz nem melhor nem pior, se ei tee hänestä parempaa tai huonompaa, o faz apenas singular, se ainoastaan tekee hänestä ainutlaatuisen. E a autoestima deve estar baseada não na opinião do outro, ja itsensä arvostaminen ei pidä perustua siihen, mitä muut itsestä sanoo, mas naquilo que cada pensa de si mesmo. Vaan se täytyy perustua siihen, mitä itse itsestään ajattelee. Então aquele peixinho escolheu o auto-amor. Joten tämä pieni kala, hän valitsi itsensä rakastamisen. E começou a percorrer aquela lagoa. Ja hän alkoi kulkea ympäri sitä järveä. E descobriu que aquela tela tinha alguns espaços mais fortes e alguns mais frágeis. Ja hän huomasi, että siinä verkossa oli muutamat kohdat, jotka oli vähän heikompia. E exatamente no ponto mais frágil saía pequeno riacho. Ja todellakin siitä kaikista pienimmästä verkon kohdasta, niin sieltä lähti pieni joen, pieni puro. Então fez grande esforço. Ja hän teki suuren ponnistun. Passou pelo buraco estreito. Hän meni sen ahtaan reijän läpi. E alcançou o riacho. Ja hän meni sinne puroon. Se encantou com a temperatura da água, com a fauna e com a flora nova. Ja kun hän oli siellä, hän todellakin ihastui, minkälainen lämpötila siellä oli, kaikkia muuta kasvillisuutta, mitä hänelle tuli eteen. E seguindo o fluxo, chegou ao rio. Ja kun hän meni eteenpäin, niin hän saapui joelle. Então se encantou ainda mais. Ja siellä joella hän ihmetteli vielä enemmän, koska hän näki, kuinka paljon ja suurempi se oli se ympäristö. Porque o rio era ainda maior. Se joki oli paljon suurempi, mais intenso, siellä oli paljon syviä ja paljon kauniita kohtia, com um grande fluxo, ja siinä oli paljon voimakkaampi virtaus. Ele tentava ficar no mesmo lugar, mas não conseguia. Hän ei pystynyt pysymään samalla paikalla. O fluxo o levava adiante. Ja se virtaus vei häntä eteenpäin. Assim acontece com o espírito. Samalla tavalla tapahtuu hengen kanssa. O fluxo do progresso não pode ser impedido. Hengen kehitystä ei voi estää. Nós podemos escolher caminhos, não podemos eleger destinos. Me voidaan valita itse tiemme, mutta me emme voi pysäyttää sitä. O destino já está prefixado. Meillä kaikilla on sama päämäärä. Todos nós seremos plenificados no amor. Kaikki me tulemme jossakin vaiheessa täyttymään rakkaudella. E tudo caminha para isto. Ja kaikki kulkee sinne päin. Mesmo que a gente resista. Vaikka me yrittäisimme pidätellä sitä. Não podemos impedir o progresso. Me emme voi estää edistystä. Podemos apenas escolher o caminho mais rápido ou mais lento para chegar a ele. Me voidaan valita nopeampi tai hitaampi tien sen saavuttamiseksi. Então, aquele peixinho seguia para diante. Joten tämä kala meni eteenpäin. Até que chegou ao mar. Kunnes se saapui merelle. Quando lá chegou. Kun hän saapui sinne. Se encantou. Hän suorastaan hurmaantui ihastuksesta. E Emmanuel disse que se ele quisesse, poderia viver ali para sempre. Ja Emmanuel kertoi, että jos hän olisi halunnut, niin hän olisi voinut elää siellä ikuisesti. Porque havia um coral muito bonito. Koska siellä oli todella kauniita koralliriuttoja. Aonde ele vivia em paz. Jossa hänellä olisi ollut hyvä elää kaikessa rauhassa. Mas exatamente aí, quando estava no ápice do encantamento. Mutta silloin, kun hän oli sen hurmaantumisensa huipulla. O mesmo fenômeno psicológico aconteceu. Hänelle tapahtui sama psykologinen ilmiö. Ele se lembrou daqueles que amava. Hän muisti heidät, joita hän rakasti. E que ficaram na lagoa. Jotka olivat jääneet sinne järvelle, tai siihen lampeen. Sem nada saber e sem nada conhecer. Ilman, että he tietäisivät mitään, ilman, että he ymmärtäisivät mitään. Então, ele disse para si mesmo. Joten hän sanoi itselleen. Não posso ser feliz sozinho. En voi olla yksin onnellinen. Enquanto aqueles que amo. Silloin, kun joita minä rakastan. Desconhecem as maravilhas da vida. Eivät tunne tätä maailman elämän ihanuutta. Então começou a nadar contra a corrente do rio. Joten hän lähti
uimaan ja lähti uimaan hyvin voimakkaasti sitä jokea vastavirta. Para voltar à lagoa, jotta hän saattaisi saapua sinne lampeen asti. Assim é a natureza do amor. Tällä tavalla rakkaus toimii. A natureza da partilha. Se haluaa jakaa. Allan Kardec, no livro Céu e Inferno, teoksessaan Taivas ja helvetti, Allan Kardec, diz que alegria teria uma mãe, kertoi, että mitä iloa äidellä olisi, que estivesse num céu paradisíaco, jos hän olisi taivaallisessa, jos hän olisi taivaassa, enquanto o seu filho agoniza no inferno, silloin kun hänen poikansa tai lapsensa olisi helvetissä. Então o amor de mãe diz, joten äidin rakkaus sanoisi, eu renuncio à minha felicidade, minä annan periksi minun onnestani, para amparar meu filho, että minä menen tuota lastani auttamaan. Então Kardec diz, ja Kardec sanoi, se o amor de uma mãe faz isso, jos äidin rakkaus tekee sen, quanto mais não fará o amor de Deus, niin kuinka paljon tekeekään Jumalan rakkaus. Céu e inferno não são localidades geográficas. Taivas ja helvetti, ne eivät ole geologisia paikkoja. São estados da consciência. Ne ovat meidän tietoisuudemme tasoja. Do espírito em paz com a lei de Deus. Sellainen henki, joka on tasapainossa Jumalan lakien kanssa. Ou em tormento em relação à lei de Deus. Tai sellainen ihminen, joka on suuressa ristiriidassa Jumalan lakien kanssa. Deus faz tantos esforços de amor quanto sejam necessários. Jumala tekee niin paljon rakkauden ponnisteluja kuin on tarpeen. Até que cada espírito atinja o céu da paz interior. Kunnes jokainen sielu saavuttaa sisäisen rauhansa taivaan. E ele atua através dos seus filhos. Ja hän työskentelee lastensa kautta. Então aqueles que caminharam mais no progresso, ne jotka kävivät eteenpäin enemmän edistyksessään, retornam para socorrer aqueles que caminharam menos. Tulevat palaamaan auttamaan niitä, jotka eivät ole vielä kehittyneitä. Uma vez eu vi uma situação muito interessante. Eräällä kertaa minä kohtasin hyvin mielenkiintoisen tilanteen. Nós estávamos construindo o centro espírita no Brasil. Olimme rakentamassa spiritistin keskusta Brasiliassa. Ainda estava nos alicerces. Se oli vielä perustusvaiheessa. Era uma reunião muito simples. Se oli hyvin vaatimaton kokous. E também muito aconchegante. Mutta kuitenkin se oli hyvin lämmin. E estava frequentando a casa uma jovem. Ja tässä toiminnassa oli mukana nuori ihminen. Que começou a ouvir sobre a realidade espiritual. Joka alkoi kuulla tätä ihmisen henkisestä todellisuudesta. Sentiu que o seu coração foi tocado. Tunsi sydämensä kosketetuksi. E começou a mudar a sua conduta. Ja hän alkoi muuttaa käytöstä. Estava agora mais sensível. Tänään hän oli, tai silloin hän tuli jo vähän herkemmäksi. Mais calma. Vähän rauhallisemmaksi. Mais amorosa. Vähän rakastavammaksi. Mais paciente. Vähän rauhallisemmaksi. Então um amigo observando isso. Ja hänen ystävänsä tätä katsoessaan. Sem dizer nada a ela a esse respeito. Sanomatta mitään hänestä. Apenas pediu a ela. Ainoastaan pyysi häneltä. Eu gostaria de te acompanhar aonde você vai. Minä haluaisin tulla sinne, minne sinä menet. E assim foi. Ja hän meni sinne. Naquele dia ele compareceu à reunião junto com ela. Ja sinä päivänä hän tuli sinne paikan päälle. Ninguém os conhecia. Kukaan ei tuntenut häntä. E aquela época uma coisa muito particular acontecia naquela reunião. Ja siinä kokouksessa tapahtui jotain hyvin erikoista. Ao final da reunião, kokouksen päätteeksi, um espírito se manifestava através de um médium. Yksi henki ilmaisi itseään erään médium kautta. E dava uma comunicação de estímulo e fortaleza. Antain läsnäolijoille kannustusta ja rohkaisua. Naquele dia não foi diferente. Sinä päivänä ei tapahtunut eri tavalla. Mas o espírito não se dirigiu ao grupo inteiro. Tämä henki ei antanut niitä sanojaan koko ryhmälle. Se dirigiu apenas aquele jovem em particular. Vaan kertoi tälle nuorelle, joka oli tullut paikan päälle. E aproximando-se dele. Ja sitä lähestyen. Disse. Sanoi hänelle. Meu filho. Rakas lapseni. Seja bem-vindo. Ole tervetullut. Você julga vir aqui hoje trazido pela sua curiosidade. Sinä tiedät, että olet tullut tänne rohkeutesi kautta. Para ver o que transforma a vida da sua amiga. Täällä sinä näet, mikä on muuttanut sinun
ystäväsi ajattelua. E nesta hora, o jovem já estava apavorado. Ja sillä hetkellä tämä nuori, joka oli tullut paikalle ystävänsä kanssa, hän kauhistui. Porque o espírito sabia o nome dele e o motivo que o trouxeram. Koska tämä henki tiesi, miksi hän oli tullut paikalle, ja tiesi myös hänen nimensä. Então o espírito disse. Joten henki sanoi hänelle. Você não vem aqui hoje trazido pela sua curiosidade. Sinä et tullut tänne sinun uteliaisuutesi vetämänä. Você vem trazido pela nossa vontade. Sinä tulit tänne meidän vetämänä. Porque você não se lembra. Sillä jos et muista. Mas nós somos espíritos ligados a séculos. Me olemme henkiä, jotka olemme olleet yhteydessä sinun vuosisatoihin. E particularmente eu e você. Ja etenkin minä ja sinä. Temos uma ligação particular de pai e de filho. Meillä on isän ja pojan välinen suhde. E há 400 anos eu espero por ti. Ja 400 vuotta olen odottanut sinua. Desde a última vez que nos vimos juntos. Edellisen kerran kun olimme yhdessä. Encarnados nas terras da Inglaterra. Elimme ruumillista elämää Englannissa. Quando você se afastou do bem. Silloin sinä etenit, lähdit pois hyvältä tieltä. E desde então eu venho me esforçando para trazer-te de volta. Ja siitä lähtien olen työskennellyt tällä puolen, jotta voisin tuoda sinut takaisin hyvään. Então você não vem trazido pela sua curiosidade. Joten et tullut tänne uteliaisuutesi vetämänä. Você vem convocado a uma transformação interior. Me olemme kutsumassa sinua sisäiseen muutokseen. Porque você tem tarefa definida nesta casa. Koska tässä paikassa, jota rakennetaan, sinulla on edes tehtävänä. Para tua própria redenção. Jotta sinä pystyisit itse itsesi vapauttamaan. Então seja bem-vindo. Joten olet tervetullut. E deixou o jovem muito emocionado. Ja tämä jätti tämän nuoren pojan hyvin liikuttuneeksi. Porque ele pôde sentir o amor que o acolheu. Koska hän pystyi tuntemaan niistä sanoista sen rakkauden, joka otti häntä vastaan. Mas o que se passou com ele? Mutta se, mitä tapahtui hänelle, se passa todos os dias com cada de nós. Tapahtuu joka päivä meille jokaiselle. Todos nós estamos vinculados a espíritos que nos amam. Jokainen meistä on kytköksissä tai yhteydessä meitä rakastaviin henkiin. Que nos visitam anonimamente. Jotka vierailevat meitä nimettöminä. Que nos inspiram. Jotka inspiroivat meitä. Que desejam nos amparar. Jotka koko ajan auttavat meitä. Mas que necessitam da nossa sintonia interior. Mutta auttaakseen meitä he tarvitsevat sen, että me olisimme heidän kanssaan samalla aaltopituudella. Necessitam que cultivemos o pensamento superior. He tarvitsevat auttaakseen, että me nostatamme ajatuksemme korkeammalle tasolle. O otimismo. Meillä tulee olla optimismo. A esperança. Meillä tulee olla toivoa. O esforço. Meillä tulee ponnista. Para que possam nos ampliar a vida. Jotta me voisimme laajentaa meidän elämäämme. Em o livro dos espíritos, Renkien kirjassa, encontramos o seguinte conselho. Kohtaamme seuraavan neuvon. Evocai o vosso anjo guardião. Kutsu henkiopastasi. Chama-o para perto de ti. Kutsu häntä lähellesi. Deseja-lhe a comunhão contigo. Pyri yhteyteen hänen kanssaan. A fim de que ele possa te inspirar. Jotta hän voi paremmin inspiroida sinua. Porque ele já está ao seu redor. Koska hän on sinun lähelläsi. Mas para que você possa senti-lo, mutta jotta voisit tuntea hänet, é preciso abrir as portas do coração. Sinun pitää avata sydämesi portti. E da percepção interior. Ja sisäinen havaintokykysi. O desejo da autossuficiência. Tahto itsensä täydentämisestä. É uma doença. Onko se sairaus? Nenhum de nós é autossuficiente. Kukaan meistä ei itsenäisesti ole täydellinen. Todos precisamos dos outros. Kaikki me tarvitsemme toinen toisiamme. Todos precisamos do amparo espiritual. Kaikki me tarvitsemme henkistä apua. Que vai nos mostrando os caminhos dos nossos deveres. Joka näyttää meidän velvollisuutemme tien. Somos responsáveis por nós mesmos. Me olemme velvollisia kantamaan huolta itsestämme. Mas não somos autossuficientes. Mutta emme itse pysty itseämme kantamaan. Por isso a partilha e a comunhão espiritual são essenciais. Sen takia tuonpuoleisen kanssa tehty hyvän jakaminen ja sen kanssa yhteydessä eläminen on hyvin tärkeää. Quando abrimos o coração, quando abrimos a mente para a oração, silloin kun avaamme mielemme rukoukseen. E para receber
a inspiração superior. Ja jotta voisimme saada korkeamman inspiraation. Então aquele peixinho voltou para a lagoa. Tämän jälkeen tämä pieni punainen kala, hän palasi sinne pieneen lampeen. Encontrou a todos da mesma situação que estavam. Ja hän kohtasi koko sen punaisten kalojen yhteisön siinä samassa tilassa, missä hän, ne olivat olleet hänen lähdettyään. Em uma realidade limitada de vida. Siinä hyvin rajoitetussa elämässä. E então lhes disse de tudo aquilo que descobriu. Ja hän kertoi näille muille kaloille kaiken näkemänsä. Assim, aqueles peixinhos lhe perguntaram. Ja niin nämä kalat kysyivät häneltä. Como podemos nós também ver tudo isto? Kuinka me voisimme nähdä tämän kaiken? E ele disse, é muito simples. Ja hän kertoi näille kaloille, siinä olevan hyvin helppoa. Basta que vocês percam peso e passem pelo buraco estreito. Riittää vaan, että pidetään pieni, jätetään syömättä vähemmäksi ja sitten te mahdutte tuosta ahtaasta raosta läpi. E então um segundo fenômeno psicológico mundial aconteceu. Ja silloin tapahtui seuraava maailmanlaajuinen psykologinen ilmiö. Bastou ouvirem a expressão perder peso. Kun sanoi heille, että pitää menettää painoa. Que eles se desesperaram. Ja kaikki olivat aivan kauhuissa. Parece que a perda de peso desespera até mesmo os peixes. Taitaa olla niin, että tämä painon menettäminen se aiheuttaa kauhun tunteita jopa kaloissa. Porque na verdade representa o esforço. Koska se todellisuudessa tarkoittaa kovaa ponnistusta. Nós queremos conquistas sem esforços. Me halutaan saavuttaa asioita ilman todellista ponnistelua. Nós queremos glória sem luta. Me halutaan kunnia vailla taistelua. Muitas vezes nos sentimos tão grandes. Usein me ajatellaan olevamme niin suuria. Que achamos que a vida deve nos servir. Ja me ajatellaan, että elämän pitää meitä palvella. Ao invés de nós servirmos a vida. Sen sijaan, että me palvelisimme heitä. Sem espírito de serviço não há conquista. Ilman, että olisi tällaista palveluhenkistä ajattelua, niin ei ole mitään saavutusta. Ninguém está colocado no mundo para ser servido. Kukaan ei ole laitettu maan päälle sitten sillä tavalla, että häntä vaan palvettaisiin. Mas todos estão na vida para servir. Vaan kaikki me täällä olemme maan päällä, jotta voisimme palvella. Por isso cada tem uma qualidade essencial. Sen takia jokaisella meillä on oma erityinen taipumuksen. Uma marca particular de Deus. Se on eräs merkki, eräs kyky, joka on Jumalan jättämä. Um dom, um talento, uma possibilidade. Se on eräs lahja, se on kyky, se on mahdollisuus. E à medida que nos abrimos para utilizá-la, ja siitä lähtien, kun me avaamme sen ja käytämme sitä, recolhemos as bênçãos dos seus frutos. Me tulemme saamaan sen tuottamat siunaukset. A fraternidade é lei da vida. Veljeys on elämän laki. Os espíritos dizem que fanatismo religioso, hengät sanovat, että fanaattinen uskonnollisuus é querer uma relação direta com Deus, on haluta suora yhteys Jumalaan, que não passe pela relação com o ser humano, joka ei tapahdu ihmisten välillä. Quando chamamos a Deus de Pai, siinä vaiheessa, kun kutsumme Jumalaa isäksemme, chamamos o próximo de irmão. Me kutsumme myös lähimmäistämme veljeksi. Querer que Deus seja pai sem que o irmão seja irmão? Jos me halutaan, että meidän Jumalamme on meidän isämme, mutta me emme halua, että meidän lähimmäisemme on meidän veljemme. En coerência? Se on suorastaan paikkansa pitämätöntä. Então se olharmos a cruz de Cristo, jos me tarkastelemme Jeesusta hänen ollessaan ristillä, vamos ver que é um símbolo arquetípico. Me nähdään siinä erään arkkityypin symboli. Uma vertical divina com uma horizontal humana. Siinä nähdään pystysuora viiva, joka on yhteys Jumalaan, ja vaakasuora, joka on inhimillisyys. Nos mostra que à medida que aprofundamos a relação com Deus, se näyttää, että sitä mukaan kun lähestymme taivasta Jumalaa, aprofundamos a relação conosco mesmo. Me myöskin lähestymme syvälle sisäämme. E vice-versa. Ja päinvastoin. E enquanto fazemos este movimento, ja kun tämä liike tapahtuu, aprofundamos a relação com o humano. Me myöskin laajennetaan meidän vuorovaikutustamme ihmisten kanssa. Se ligarmos as pontas da cruz, jos me yhdistämme tämän ristin pisteet, teremos um círculo evolutivo completo. Me nähdään siinä täydellinen kehityksen ympyrä. Do próximo para Deus, lähimmäisestä Jumalaan, de Deus para o próximo, Jumalasta lähimmäiseen,
Do próximo para nós, lähimmäisestä itseemme, de nós para o próximo, ja itsestämme lähimmäisen, de nós para Deus, jonka jälkeen itsestämme, de Deus Jumalaan, para nós, ja Jumalasta itseemme. Então é todo o movimento. Joten se kaikki on liikettä. Este é o movimento da integração. Tämä on tämän integraation, tämän sisäistämisen liike. Conhecemos verdadeiramente a Deus. Kun me ymmärrämme todellakin Jumalan. Quando conhecemos o amor pelo ser humano. Se tapahtuu, kun tunnemme rakkautta ihmistä kohtaan. Não o amor que exigimos. Ei sitä rakkautta, jota me vaadimme toiselta. Mas o amor que damos. Vaan sitä rakkautta, jonka annamme. Pois o Espírito Dias da Cruz nos diz. Koska Dias da Cruz-niminen henki sanoo. O amor que nos faz falta. Se rakkaus, mikä meiltä, mikä meiltä puuttuu. Não é o amor que não se tem. Ei ole sitä rakkautta, mitä pidätellään. É o amor que se retém. Vaan se, com licença. É o amor que é retido dentro de si. Vaan se rakkaus, mitä me pidättelemme itsessämme. É aquele que é realidade dentro de si, mas não vem para fora. Se on se todellisuus, mikä meillä on sisällämme, joka ei lähde ulos. Então nós sofremos exigindo amor. Joten me kärsimme vaatimalla rakkautta. Quando somos uma fonte dele. Kun me itse olemme sen rakkauden lähde. Vivemos desnutridos. Me elämme ravitsematta. Vivendo em abundância. Ja me elämme runsaudessa. Somos órfãos de pais vivos. Me olemme elävien vanhempien orpoja. Porque queixamos do abandono de Deus. Koska me valitamme Jumalan hylkäämistä. Do abandono dos outros. Ja muiden hylkäämistä. Sem compreender. Ilman, että ymmärtäisimme. Que o amparo é contínuo. Että tämä huolehdinta ja rakkaus on jatkuvaa. Que Deus está em nós. Ja Jumala on meissä itsessämme. E que o contato com o humano é o contato com Deus. Ja kanssakäyminen toisen ihmisen kanssa on kanssakäymistä Jumalan kanssa. Então quando Allan Kardec entrou em contato com os espíritos. Ja kun Allan Kardec otti yhteyttä henkiin. Através das mesas girantes. Alun pitäen pyörivien pöytien kautta. Ele logo descobriu. Hän pian havaitsi. Aquilo que os espíritos nos ensinam. Se mitä henget meille opettavat. O homem não é matéria que tem espírito. Ihminen ei ole materiaa, jossa on henki. O homem é espírito que está na matéria. Vaan ihminen on henki, joka on materiassa. Que muda toda a perspectiva. Ja tämä muuttaa kokonaan näkökulman. Então diziam os espíritos. Ja silloin henget sanoivat. Que há dentro do homem grande vazio interior. Ihmisessä on suuri sisäinen tyhjyys. E este vazio o homem tenta preencher com todas as coisas. Ja tämän tyhjyyden ihminen yrittää täyttää monenlaisilla asioilla. Com posses. Hän yrittää täyttää sen vallalla. Com poder. Määräyksillä. Com valor social. Yhteiskunnallisella asemalla. Quanto mais tem isto. Mitä enemmän tätä on. Mais vazio se sente. Sitä tyhjemmäksi hän itse tuntee. Porque a natureza do seu vazio. Koska hänen tyhjyytensä luonne. Não é da falta do que está fora. Ei ole, se ei puutu sitä, mitä on ulkopuolella. É a falta de contato com o que está dentro. Vaan se on puutetta siitä, että hänellä ei ole suhdettaan oman itsensä. Sem mergulhar em si mesmo. Ilman, että sukeltaa itsensä. O homem não descobre a sua fonte interior. Ihminen ei tule löytämään sisäistä lähdettään. O alto amor. Itsensä rakastaminen. É um movimento que nos leva para dentro de nós mesmos. On liike, joka vetää meitä itsemme päin. E nos faz mergulhar na nossa fonte interior. Ja se tekee meidät sukeltamaan meidän sisäiseen lähteeseen. É como se fosse um instrumento que perfura o solo do ego. Se on kuin se vastaa instrumenttia, joka työntyy meidän egomme läpitse. Até atingir o lençol freático que está abaixo de tudo. Kunnes se saavuttaa sen kasvukelpoisen maapohjan, mikä on sen alla. E então a fonte pode vir à superfície. Ja sen jälkeen lähde voi lähteä toimimaan. E pode verter abundantemente. Ja se voi kasvaa ympärille hyvin runsaaksi. Porque há um universo de abundância em nós. Koska meissä on kokonainen runsauden maailmankaikkeus. Que necessita vir à tona. Joka pitää tulla pääs, ulospäin. Então dizem os espíritos. Joten henget sanoivat. O ser humano busca preencher o seu vazio.
ihminen pyrkii täyttämään sisäistä tyhjyyttä. Na satisfação do seu desejo. Tyydyttämällä hänen halujaan. Mas não é possível. Mutta se ei ole mahdollista. O desejo é como o horizonte. Halut ovat niin kuin horisontti. Quanto mais o homem se aproxima dele, mitä lähemmäksi ihminen pyrkii menemään horisonttia, mais longe ele fica. Sitä kauemmaksi se menee. Porque o objetivo do horizonte é ser horizonte. Koska horisontin tehtävä on olla horisontti. E nunca ser alcançado. Eikä sitä voi koskaan saavuttaa. Assim acontece com o desejo. Näin tapahtuu myöskin meidän halujemme kanssa. O objetivo do desejo é ser desejo. Halun päämääränä on tulla halutuksi. E não ser realidade. Mutta ei olla todellisuus. O desejo é combustível. Tämä halu on tietynlainen polttoaine. Não é destino. Mutta se ei ole päämäärä. Quando o homem realiza o seu desejo, silloin kun ihminen toteuttaa oman halunsa, abre espaço na alma para desejo ainda maior. Hän tulee avaamaan tilaa sielussaan suuremmalle asialle. Porque a natureza do vazio permanece. Koska hänen sisäinen tyhjyyden tunteensa tulee säilymään. E não pode se satisfazer. Eikä sitä tule tyydytetyksi. É como aquele que tem sede. On niin kuin hän, jonella on jano. E busca matar a sua sede na água do mar. Ja hän pyrkii tappamaan janonsa merivedellä. Quanto mais bebe, mitä enemmän hän juo, mais sede tem. Sitä enemmän hän on janoinen. Porque aquela natureza de água não é capaz de satisfazer. Koska sen tyyppinen vesi ei anna hänelle tyydytystä. A água que alimenta. Se vesi, mikä tyydyttää, é a água da vida. On elämän vesi. Que está no mais profundo de nós mesmos. Joka on meissä syvässä sisässämme. Que representa a marca de Deus em nós. Joka tarkoittaa Jumalan jälkeä meissä itsessämme. Então nos diz os benfeitores espirituais. Joten henkiset hyväntekijät sanoivat meille. A natureza do homem é a natureza divina. Ihmisen perusolemus on Jumalasta lähtöisin. Tão bem representada na parábola do filho pródigo. Ja siitä antaa hyvän vertaus, hyvän kuvauksen tuhlaajapojan vertaus. Quando conta filho que exigiu do pai a sua herança. Se kertoo pojasta, joka vaati itselleen isänsä perinnön ennenaikaisesti. Sem perceber que herança não pode ser exigida. Hän ei ymmärtänyt sitä, että hänen perintöään ei itse asiassa olisi voitu vaatia. Porque herança não é direito. Koska perintö ei ole oikeus. É presente. Se on lahja. É algo que o filho recebe por graça. Se on jotain, mitä lapsi saa lahjana. Então a atitude de exigência, joten hänen asenteensa vaatia sitä, representa a atitude da desconexão interior. Se kuvastaa hänen yhteytensä puutetta oman itsensä kanssa. Que leva o ser humano a buscar aquilo que não lhe é possível. Se tekee ihmisen etsimään jotain semmoista, mitä hänellä ei ole, mikä ei ole hänelle mahdollista. Então o homem desgasta sua herança. Joten ihminen kuluttaa sen oman perintönsä. Até que se encontra em plena miséria. Kunnes hän kohtaa itsensä täydellisessä kurjuudessa. E então ele se lembra da casa do pai. Sitten hän muistaa isänsä kodin. E começa a voltar. Ja hän alkaa palata takaisin. Porque lembra que na casa do pai havia dignidade. Koska hän muistaa, että isänsä kotona oli kunniallisuutta. O espírito, quando chega ao fundo do poço, silloin kun henki saapuu menetyksensä pohjalle, se satura do sofrimento. Hän tulee kaiken kivun täyttämäksi. E de se tratar com indignidade. Ja hän lähtee hoitamaan itseään kelvottomana. E lembra então, ja muistetaan tästä, que há um pai, että hänellä on isä. Muitas vezes somente quando sofre. Ja muistaa sen usein vain sillä hetkellä, kun hän kärsii. Quantas pessoas só buscam a espiritualidade quando estão sofrendo? Kuinka monet ihmiset lähtevät etsimään henkisyyttä vain niillä hetkellä, kun heillä on kärsimystä? Somente quando tem uma necessidade. Ainoastaan silloin, kun heillä on tarve. E então, tão logo o seu desejo seja satisfeito, ja pian hänen toiveensa tulee täytetyksi, então se afastam da realidade superior. Joten hän menee etäämmäksi todellisuudesta. Assim, aquele homem que retorna para casa. Ja samalla tavalla tämä tuhlaajapoika, joka palaa kotiin,
representa o movimento de cada de nós. Tarkoittaa sitä liikettä, jonka jokainen meistä tekee. Que está retornando para a casa do pai. Kun hän palaa isänsä luokse. Porque retornar para a casa do pai, koska isänsä luokse palaaminen, representa reintegrar-se ao amor. Tarkoittaa rakkauteen palaamista. Reintegrar-se à conexão consigo mesmo. Se tarkoittaa rakkauteen uudelleen palaamista, kohdata itsensä uudelleen. Mergulhar profundamente dentro de si. Tarkoittaa itsensä syvälle sukeltamista. Para encontrar a fonte da abundância. Jotta pystyisimme löytämään oman itsemme runsauden. Para que isto se dê, ja jotta se tapahtuisi, é preciso que aprendamos a nos olhar. Meidän pitää oppia katsomaan itse itseämme. Assim como nos olha o Criador. Samalla tavoin kuin Luoja katsoo meitä. Da maneira como nos vê o Pai. Samalla tavalla kuin Isä katsoo meitä. Ou seja, nos olhar com olhar de amor incondicional. Se tarkoittaa sitä katsetta, joka on täynnä ehdotonta rakkautta. Quando Deus olha para o ser humano, silloin kun Jumala katsoo ihmisolemusta, não vê uma obra imperfeita. Se ei näe mitään epätäydellistä olentoa. Vê uma obra perfeita em execução. Se näkee jotain todella täydellistä, jota rakennetaan. E ama cada etapa. Ja se rakastaa tätä luomustaan jokaisen rakennuksen vaiheella. Ama todo processo. Se rakastaa koko tämän rakennusprojektin läpi. Porque sabe que obra sua não falha. Koska hän tietää, että hänen oma teoksensa ei tule erehtymään. Todos nós estaremos plenificados do amor. Kaikki me tulemme täyttymään hänen rakkaudestaan. Não é uma escolha. Siinä ei ole valintaa. É destino. Se on meidän päämäärä. Mas isto se dará mais rápido. Mutta sinne pääsee nopeammin. Quanto mais rápido nos dedicarmos a isto, mitä nopeammin me omistaudumme sille. Afastando-se das nossas trevas interiores. Ja se tapahtuu etääntymällä meidän sisäisistä pimeyksistämme. Aquilo que não está amado e desenvolvido em nós. Etääntymällä siitä, mikä ei ole rakkautta ja mikä ei ole kehittynyt meissä. Para fazer luz em nossa intimidade. Jotta me voisimme sytyttää valon meidän sisäisyyteen. Deixando brilhar a luz de Deus. Jotta antaisimme Jumalan valon loistaa itsestämme. Pois Jesus disse com muita clareza. Koska Jeesus kertoi hyvin selvästi. Vós sois a luz do mundo. Te olette maailman valo. Vós sois o sal da terra. Te olette maailman suola. Isto significa que em nós há força. Tarkoittaa sitä, että meissä on voima. Mas não é a força da autossuficiência. Mutta se ei ole itsetyydytyksen voima. É a força da conexão profunda com a fonte. Vaan se on voima, joka lähtee yhteydestä lähteen kanssa. Pois quando estamos desconectados de Deus, sillä silloin kun me olemme, meidän yhteytemme Jumalaan on poikki, temos dois movimentos fundamentais. Meillä tulee olemaan kaksi liikettä. Por um lado, nos sentimos insuficientes. Yhdellä puolella me tunnemme kykenemättömiksi. Pois o que pode a rama que se afasta da árvore? Se on samalla tavalla kuin oksa, joka otetaan puusta irti. Ela sabe que sozinha nada pode. Se tietää, että hän ei pysty kovin pitkään yksin jaksamaan. Pois o que a alimenta é a seiva da árvore. Koska se, mikä hänelle antaa elinvoimaa, on puun runko. Então, quando o espírito se desconecta, joten silloin, kun henki etääntyy irti Jumalasta, na rebeldia da inaceitação, sillä kapinamielisyydellä, jolla hän ei hyväksy Jumalaa, então vive o sentimento de falta. Silloin hän tuntee puutetta. E o sentimento de pequenez. Ja hän tuntee itsensä pieneksi. Então se sente sem valor. Joten hän tuntee itsensä arvottomaksi. Mas, para reagir a este sentimento de falta, mutta jotta hän voi reagoida tähän vajavaisuuden tunteeseensa, fecha-se em si mesmo. Hän sulkeutuu omaan itsensä. No egoísmo. Hän sulkeutuu itsekyyteensä. E então se desconecta do outro. Ja silloin hän etääntyy muista. Para sentir-se grande, ja jotta hän voisi tuntea itsensä suureksi, se projeta sobre o outro. Hän heijastaa omaa itseään toisiin. Num falso poder.
siinä uskossa siihen valtaan, mitä hänellä todellisuudessa ei ole. Na arrogância e na prepotência. Siinä toisen alistamisen tahdossa. Como se fosse maior que o outro. Aivan kuin hän olisi jotain suurempaa kuin toinen. Então estes são dois polos da mesma doença. Ja nämä kaksi ovat kaksi puolta samassa sairaudessa. A doença é a desconexão. Sairaus on yhteyden katkaisemista lähteeseen. A desconexão de Deus. Yhteyden katkaisemista Jumalaan. O sentimento de menosvalia. Tunne siitä, että on vähempi arvoinen. É resultado da desconexão. On johtuu tästä Jumalyhteyden heikkenemisestä. O sentimento de grandeza. Suuruuden tunne. É defesa para fugir do sentimento de pequenez. Johtuu siitä, että hän haluaa suojella itseään, koska hän tuntee itsensä niin pieneksi. Então nós ficamos alternando entre um e outro. Ja tällä tavalla se mielentila vaihtuu tuo puolelta toiselle. Em uma hora não sentimos nada. Yhdellä hetkellä tuntee olemattomaksi. Em outra não sentimos tudo. Ja toisella hetkellä tuntee olevansa kaikki. Em uma hora queremos que os outros nos consolem. Ja yhdellä hetkellä toivomme, että toiset meitä auttavat. Em outra queremos que os outros nos sirvam. Ja toisella hetkellä toivomme, että toiset meitä palvelevat. E nos obedeçam. Ja tottelevat meitä. Então ficamos entre a pequenez e a grandeza. Ja tällä tavalla ihminen vaihtelee pienuuden ja suuruuden välillä. As duas são falsas. Ja molemmat eivät ole paikkansa pitäviä. O Espírito Dias da Cruz diz. Dias da Cruz -niminen henki sanoi. O Espírito não é pequeno. Henki ei ole pieni. Como pensa na menosvalia. Eikä hän ole vähempiarvoinen niin kuin ajattelee. Nem grande como quer na egotrofia. Eikä niin suuri kuin hän omassa egossaan haluaa. Mas, conectado em Deus. Mutta Jumalan yhteydessä. Conectado no amor. Yhteydessä rakkauteen. É uma pequena fagulha luminosa. Hän on pieni valonkipinä. Tão grande quanto seja a vontade do Pai para a sua vida. Ja niin suuri, mitä Jumala tahtoo hänestä. Que pode uma pequena fagulha? Ja mitä pieni kipinä pystyy? Pode colocar fogo na terra. Se voi sytyttää vaikka maan palamaan. Uma faísca é capaz de causar incêndio. Mikä tahansa pieni kipinä pystyy sytyttämään tulipalon. Então a pequenez real do ser humano. Joten ihmisen pienuus. É uma grande grandeza. On itse asiassa todellinen suuruus. Que se torna tão grande. Joka pystyy tulemaan niin suureksi. Quanto seja a vontade do Pai para aquela vida. Kuin Jumala tahtoo hänen olevan siinä kyseisessä elämässä. Por isso não somos pequenos como pensamos. Ja sen takia me emme ole niin pieniä kuin mitä kuvittelemme. Nem abandonados como queremos. Emmekä niin hyljättyjä kuin mitä haluaisimme. Estamos mergulhados no amor divino. Me olemme Jumalan rakkaudessa täynnä. Com tudo que é necessário. Meillä on kaikki mitä tarvitsemme. O que necessitamos. Se mitä tarvitsemme. É despertar a fagulha interior. Sytyttää meissä sisässä oleva kipinä. A fagulha da conexão. Meidän yhteytemme. A verdadeira força do homem. Joka on ihmisen todellinen voima. E perguntar à vida. Ja kysyä elämältä. Que queres que eu faça? Mitä haluatte, että teen? Ao invés de dizer à vida. Sen sijaan, että sanoisi elämälle. O que queremos que a vida nos faça? Mitä me haluamme, mitä elämä pitäisi meille tehdä? Devemos deixar acender a luz interior. Meidän pitäisi antaa meidän sisäisen valomme syttyä. Que se torna tão grande, että se tulisi niin suureksi. Quanto seja o tamanho da vontade de Deus. Kuin on Jumalan tahto. Quantas grandes coisas. Mitä suuria asioita. Começam de pequenas iniciativas de amor. Alkaa pienistä rakkauden aloitteista. A vida não nos pede grandes obras. Elämä ei odota meiltä suuria asioita. Pede-nos apenas pequenas obras de amor. Vaan se pyytää meiltä pieniä rakkauden tekoja. Que somadas se tornam um grande edifício. Jotka yhdessä rakentuvat suureksi rakennukseksi. Então basta que a cada dia. Joten riittää, että joka päivä. Nós nos perguntemos. Me kysymme itseltämme. O que posso fazer hoje? Mitä voin tehdä tänään? Como posso servir agora? Kuinka voin palvella tänään? O que tenho a ofertar? Mitä minulla on tarjota? Como posso contribuir? Kuinka voin auttaa? E então saímos de nós mesmos. Ja me lähdemme pois omasta itsestämme. E nos abrimos para a troca. Ja me avaamme itsemme vuorovaikutukseen. Para a partilha.
jakamiseen. Este movimento. Ja tähän liikkeeseen. É como o homem que sai da caverna. On niin kuin ihminen, joka tulee pois sieltä luolasta. Deixa de viver olhando as sombras. Joka jättää sen varjojen katselun. E vai para a luz. Ja menee valoon. E o resultado. Ja seurauksena. É que se encanta. Hän tulee hullaantumaan. É que se enche. Hän tulee tuntemaan täyttymystä. E quanto mais partilha. Ja mitä enemmän hän menee eteenpäin. Mais cresce. Sitä enemmän hän kasvaa. Quanto mais cresce, ja mitä enemmän hän kasvaa, mais sabe. Sitä enemmän hän tietää. E quanto mais sabe, ja mitä enemmän hän tietää, mais se torna consciente da sua ignorância. Hän ymmärtää enemmän omaa tietämättömyyttä. Então quanto maior fica, mitä isommaksi hän tulee, menor se reconhece. Hän ymmärtää olevansa sitäkin pienempi. Mas não da pequenez da negação. Mutta se ei tapahdu sillä tavalla, että kieltäisi itseään. Mas da pequenez da conexão. Vaan ymmärtää sen yhteytensä pienuuden. Que é uma grande força. Joka on suuri voima. E um grande poder. Ja suuri voimavara. Então quando nos olhamos com o amor de Deus, ja kun me katsomme Jumalan rakkautta, temos a oportunidade de nos olhar com olhos de amor incondicional. Meillä on mahdollisuus katsoa kyselemättömän rakkauden silmillä. Deus nos ama como somos. Jumala rakastaa meitä sellaisena niin kuin me olemme. Não tem nenhuma exigência. Sillä ei ole mitään vaatimusta. Não tem nenhuma crítica. Sillä ei ole mitään kritiikkiä. Não tem nenhum julgamento. Sillä ei ole mitään tuomiota. Apenas tem sonho. Sillä on kuitenkin yksi unelma. Sonho de amor. Rakkauden unelma. E sonho de amor de Deus. Ja Jumalan rakkauden unelma. Não é uma possibilidade. Ei ole mahdollisuus. É destino. Se on päämäärä. É projeto. Se on kohtalo. Isto significa. Se tarkoittaa. Que independente dos caminhos que escolhermos. Riippumatta niistä teistä, mitkä me itse valitsemme. Voltaremos para a casa do Pai. Tulemme palaamaan isämme kotiin. Pai que está representado. Se isä, mikä on tuossa edustettuna. Como pai da parábola. Aivan kuin siinä vertauskuvassa. Que sem nenhuma crítica. Joka ilman yhtään kritiikin sanaa. Sem nenhum julgamento. Ilman yhtään tuomiota. Apenas esperava de braços abertos. Hän ainoastaan odotti kädet ojossa. Desejoso de que seu filho chegasse mais rápido. Hän toivoo, että poikansa tulisi paljon nopeammin. E quando o filho chega, ja kun lapsi viimein, poika viimein tulee, nenhuma lamentação. Hän ei millään tavalla valitellut. Nenhuma queixa. Hän ei millään tavalla syyttänyt. Apenas amor profundo. Ainoastaan syvällinen rakkaus. Amor infinito. Ainoastaan loputon rakkaus. Dizendo a ele. Sanoi hänelle. Seja bem-vindo, meu filho. Olet tervetullut, lapseni. Porque hoje é dia de festa. Sillä tänään on juhlapäivä. Você estava morto e reviveu. Sinä olit kuollut ja tänään sinä elät. Estava perdido e se encontrou. Sinä olit menetetty ja tänään sinut löydettiin. Estava afastado e retornou. Sinä olit kaukana meistä ja tänään sinä palasit. Assim faz Deus diante da nossa ignorância. Samalla tavalla Jumala tekee meidän tietämättömyytemme kanssa. Quanto mais ampliamos a consciência, mitä enemmän laajennamme tietoisuuttamme, maior festa interior. Sitä suurempi tulee olemaan sisäinen juhlamme. Maior investimento de amor. Sitä suurempi tulee olemaan meidän rakkautemme sijoitus. Maiores oportunidades. Sitä suuremmat mahdollisuudet avautuvat eteen. Maior crescimento. Sitä suurempi on kasvu. Então, ja sitten, diante da nossa vida, meidän elämämme edessä. Devemos olhar para a realidade. Meidän pitää katsoa todellisuutta. Como sonho de amor de Deus. Kuin Jumalan rakkauden unelma. E perguntar a cada dia. Ja kysyä joka päivä. Senhor, Herra, que queres que eu faça? Mitä haluat, että teen? Como me conduzo agora? Kuinka menen tästä eteenpäin? Como saio desta situação difícil? Kuinka haluat, että lähden pois tästä vaikeasta tilanteesta? Como transcendo a mim mesmo? Kuinka minä käyn oman itseni ylitse? Mostra-me, Senhor. Näytä minulle, Herra. Os caminhos criativos. Luovia teitä. As soluções novas. Uusia ratkaisuja. Os pensamentos renovados. Uudistuneita ajatuksia. As oportunidades de trabalho. Työn mahdollisuuksia. Mas sobretudo, Senhor. Mutta ennen kaikkea. Cura-me da minha rebeldia. Paranna minut minun kapinamielisyydestäni. De querer que a minha vida seja o que eu quero. Että minä lopettaisin ajattelemasta, että elämäni pitäisi olla jotain semmoista, mitä minä määrään. Para que ela possa ser o que tu desejas. Jotta se voisi olla täydellisesti sitä, mitä te tahdotte. Guia-me pelos caminhos da tua vontade. Ohjaa minua niille teille, mitkä seuraavat teidän tahtoanne. E ensina-me. Ja opeta minulle. Quão pequeno eu posso ser. Kuinka pieni minä voin olla. E quão grande eu posso ser. Ja kuinka suuri minä voin olla. Em ti.
teissä, no teu amor, teidän rakkaudessanne, na conexão, yhteydessänne, na tua força, teidän voimaan, o que significa, joka tarkoittaa, seja feita a tua vontade, tapahtukoon teidän tahto. Isto é a entrega. Tämä tarkoittaa antautumista. A entrega da alma. Sielun antautumista. Que é um movimento ativo. Joka on aktiivinen. Não passivo. Ei passiivinen. Não significa se entregar e parar. Se antautuminen ei tarkoita sitä, että heittäydytään vaan olemaan. Significa se entregar. Vaan se tarkoittaa itsensä antamista. E deixar se ativar. Ja antaa itsensä aktivoitua. Nos caminhos da inspiração. Niille teille, mitä inspiraatio ohjaa. Das oportunidades. Niihin mahdollisuuksiin. E da renovação. Jotka johtavat uudistumiseen. O que significa um movimento em direção ao outro. Jotka tarkoittaa liikettä toista kohti. Em direção a si mesmo. Ja liikettä itseään kohti. E em direção ao Pai. Ja liikettä isäämme kohti. Em todos os movimentos. Ja kaikissa liikkeissä. O amor que preenche. On rakkaus, joka täyttää. A fonte que brota. On lähde, joka sykkii. A água da vida que abastece. Ja on elämän vesi, joka täyttää. Isto é o amor. Tätä on itsensä rakastaminen. Este é o movimento que traspassa. Tämä on liikehdintä, joka tuo rauhaa. Este que nos ensina a nossa grandeza. Tämä on jotain, mikä opettaa meidän suuruutemme. Na pequenez. Ja meidän pienuudessamme. Então, nós vamos construir juntos aqui uma ideia geral a respeito do processo do auto-amor. Meillä rakennetaan tässä mielikuvaa siitä, mitä itsensä rakastaminen oikeastaan on. Esta pirâmide, ela representa uma gradação. Tämä pyramidi esittää gradação. Vai aumentando gradativamente. Tämä pyramidi kertoo eri asteista, jotka kasvavat ylöspäin. Então nós caminhamos daquilo que é mais superficial para o mais profundo. Ja me kävellään, kuljetaan pinnallisuudesta kohti syvällisyyttä. No topo da pirâmide nós temos os prazeres e as alegrias. Ylimpänä tässä pyramidissa meillä on nautinto, tyydytys ja ilot. Que representam movimento importante. Joka on itse asiassa hyvin tärkeä liikehdintä. Que as pessoas muitas vezes pensam que é o auto-amor na sua totalidade. Ja monet ihmiset ajattelevat, että tätä se itsensä rakastaminen kaikkinaisuudessaan on. Mas há que se ter atenção nisto. Mutta täytyy muistaa, että siinä on paljon muutakin. Os prazeres e as alegrias que representam o auto-amor. Ne nautinnot ja ilot, jotka edustavat itsensä rakastamista. São aqueles que alimentam a alma. Ovat niitä, jotka rikastuttavat sieluamme. Porque há prazeres que alienam o ser. Ou seja, que afastam o ser de si mesmo. Koska on olemassa nautintoja, jotka etäännyttävät ihmistä omasta itsestään. E uma boa parte de pessoas na humanidade. Ja suuri osa ihmiskunnasta. Deseja apenas anestesia. Toivoo itselleen ainoastaan anestesiaa. Quer somente fugir da dor. He ainoastaan pyrkivät pakenemaan kipua. E não lidar com sofrimento. Ja pyrkivät olemaan, he pyrkivät välttämään kärsimyksen kohtaamista. Então para que haja alegria de viver. Ja jotta meillä olisi elämän iloa. Precisa haver movimento de alimentação da alma. Jotta me pystyisimme kokemaan tätä iloa, meidän täytyy nähdä liikehdintää, joka antaa ravintoa meidän sielullemme. Muito frequentemente eu pergunto aos meus pacientes. Hyvin usein minun potilaani kysyvät. O que dentre as coisas que você faz na sua vida? Mitä niiden asioiden keskellä, mitä tekee elämässä? O que alimenta a sua alma? Mikä eniten rikastuttaa sinun sieluasi? E muito frequentemente a resposta é. Ja usein hän kuulee vastaukseksi. Nada. Ei ole mitään. Então, nós podemos ser pessoas fisiológicas. Me voimme olla fysiologisia ihmisiä. Que apenas reagem à vida. Jotka ainoastaan reagoivat elämässä. Ou podemos ser pessoas espirituais. Tai voimme olla henkisiä ihmisiä. Que agem diante da vida. Jotka toimivat elämän edessä.
Aqueles que têm um sentido e um significado para a existência. Heitä, joilla elämällä on merkitys ja sanoma. Nós reagimos quando deixamos a vida nos levar. Me reagoimme silloin, kun annamme elämä viedä itseämme. Nós agimos quando nós temos uma visão. Me toimimme silloin, kun meillä on näkemystä. Então, é preciso mergulhar em si mesmo. Joten on tarpeen sukeltaa itseensä. Para perceber, jotta voi ymmärtää, aquilo que alimenta o coração. Sitä, mikä ruokkii sielua. Caminhando em sentido mais profundo, meidän pitää kulkea kohti omaa itseämme. Nós temos o autocuidado. Ja meidän pitää huolehtia myös itsestämme. E o encontro consigo mesmo. Ja kohdata itsemme syvällä. O autocuidado representa autoperdão. Itsestään huolehtiminen tarkoittaa itselleen anteeksi antamista. Significa que nós nos tratamos com humanidade. Se tarkoittaa sitä, että me kohtelemme itseämme ihmisenä. E nos permitimos seguir sempre em frente. Ja sallii meidän jatkaa aina kulkea eteenpäin. Sem a crueldade da autopunição. Ilman, että meissä olisi itsetuhon julmuutta. Sem a exigência desmedida. Ilman, että vaatisimme itsellemme erityisiä asioita. Sem rigidez comportamental. Ilman, että meidän käytöksessämme olisi mitään erityistä ankaruutta. O Espírito Dias da Cruz nos diz, Henki Dias da Cruz sanoi meille, que nós caminhamos na vida, että me kuljemme elämässämme, da mesma maneira que a semente desabrocha. Samalla tavoin kuin siemen puhkeaa elämää. Então ele diz, hän sanoi meille, é injusto cobrar do broto que se comporte como fruto. Onko oikein, että me vaadimme juuri siemenestä puhjenneille kasvilta samaa kuin aikuiselta kasvilta? É injusto permitir ao fruto que se comporte como broto. Ja onko oikein, että aikuinen kasvi, että sallimme aikuisen kasvin käyttäytyä kuin pieni taimi? Em cada etapa, uma potencialidade e uma necessidade. Kussakin kehityksen vaiheessa on omia voimavaroja, omia kykyjä ja omia tarpeita. Mas, independente de ser broto frágil ou fruto maduro, mutta riippumatta siitä, onko vielä kehittymätön taimi vai kypsiä hedelmiä tuottava puu, o espírito em desenvolvimento, kyseessä on henki, joka kehittyy. Vivenciará sempre as quatro estações. Niin hänen pitää aina kuitenkin elää ne 4 vuoden aikaa. Primavera, verão, outono e inverno. Hänen pitää elää kevät, kesä, syksy ja talvi. São estações da alma. Ne ovat meidän sielumme vaiheita. Teremos sempre o inverno da falta. Meillä on aina olemassa se talven puutteellinen ajanjakso. O verão da abundância. Meillä on kesän runsauden ajanjakso. O outono da introspecção. Syksyn ajanjakso, jolloin tarkastelemme saavutuksiamme. Ja primavera da extroversão. Ja kevään ajanjakso, jolloin lähdemme ulospäin luomaan asioita. Autocuidado. Itsestämme huolehtiminen. Significa dar a si mesmo o que cada momento necessita. Tarkoittaa sitä, että annamme kullakin omalla hetkellämme juuri sitä, mitä se hetki silloin vaatii. E você sabe disso muito bem. Ja jokainen teistä tietää sen erittäin hyvin. Quando está um inverno deste, kun me olemme täällä kokemassa tätä meidän talveamme, ou pior que este, como vocês estão acostumados, tai jopa paljon kylmempää talvea, mihin täällä ihmiset on tottuneet, não se sai lá fora sem um abrigo. Ulos ei lähdetä ilman sopivia vaatteita. Mas se estivéssemos no verão, mutta jos olisimme kesällä, sairíamos desabrigados. Niin silloin voisimme lähteä ulos ilman vaatteita. Mesmo se passa com a alma. Sama tapahtuu sielun kanssa. Há momentos que necessitamos das defesas. On hetkiä, jolla me tarvitsemme suojautua. Para reunir forças diante das provas. Jotta voimme koota voimiamme koetustemme edessä. Para lutar contra as adversidades. Jotta voisimme taistella meidän vastustajamme vastaan. Para enfrentar os desafios.
jotta voisimme kohdata meidän vaikeutemme. Mas há momentos em que precisamos retirar as defesas. Mutta on hetkiä, jolloin meidän pitää ottaa pois meidän suojauksemme. E ir para a partilha sem coração prevenido. Ja mennä jakamaan asioita ilman, että peittelemme sydäntämme. E compartilhar aquilo que está cheio. Ja jakaa sitä, mitä meidän sydämemme on täynnä. Se no momento do verão. Jos kesällä. Nós nos fechamos. Suljemme itsemme. Nas defesas do inverno. Talven puolustuksiin. Então não fazemos o que é necessário. Niin silloin emme tee, mitä meidän tulisi tehdä. Então em cada momento precisamos de algo. Jota kullakin hetkellä on jotain sille tarpeellista. Talvez na área profissional seja inverno na sua vida. Ehkä työelämässä voimme kokea talvea. E na área pessoal seja verão. Mutta henkilökohtaisessa suhteessa meillä on kesän kukoistus. Então você pode se perguntar. Ja silloin voi kysyä. O que eu verdadeiramente preciso? Mitä todellisuudessa oikein tarvitsen? O que eu verdadeiramente necessito? Mikä on se, mikä minulta puuttuu? Então, a cada instante podemos nos dar o autocuidado necessário. Ja tällä tavalla voimme joka hetkellä antaa itsellemme sen omasta itsestämme huolehtimisen. Isto representa o amor. Ja tämä edustaa itsensä rakastamista. Nas épocas das conquistas, niillä hetkellä, kun me saavutamme jotain, é preciso a dedicação aos esforços. Tarvitaan ponnisteluja, tarvitaan omistautumista. Eu me lembro de uma fase da minha vida. Andrei muistaa yhden elämänsä vaiheen. No Brasil, para entrarmos na faculdade, Brasiliassa, jotta pääsisi yliopistoon, temos que passar em teste. Täytyy käydä läpi pääsykoe. Que geralmente é difícil. Joka tyypillisesti on hyvin vaikea. E como eu escolhi medicina, era ainda mais difícil. Ja koska hän oli valinnut lääketieteen, niin se oli vieläkin vaikeampi. Então eu tive que estudar muito. Joten hänen piti opiskella kovasti. Para me preparar para ele. Jotta voisi valmistautua siihen pääsykokeeseen. Eu estudava de 7 horas da manhã até às 11 da noite. Hän opiskeli kello 7 aamulla ilta 11. Todos os dias. Joka päivä. E detestava. Ja hän ei pitänyt sitä opiskelusta. Mas era necessário. Mutta se oli tarpeen. E isso durou ano. Ja se kesti vuoden. E todo dia eu me dizia. Ja joka päivä hän sanoi. É só por tempo. Tätä kestää vain jonkun aikaa. E eu olhava para algo maior. Ja hän katsoi jonnekin kauemmaksi. Que era o objetivo. Joka oli hänen päämääränsä. Então não olhava para o momento presente. Hän ei katsonut sitä sen hetkistä tilannetta ja hetkeä. Assim nós precisamos fazer. Vastaavalla tavalla meidänkin pitäisi tehdä. Quando eu passei no vestibular. Sen jälkeen kun hän meni läpi tästä pääsykokeesta. Então senti a alegria de todo aquele tempo de esforço. Sillä hetkellä hän tunsi suuren ilon niistä kaikista ponnisteluista. E não me arrependo. Eikä hän katunut sitä. Muito pelo contrário. Päinvastoin. Todo tempo me digo. Joka hetki hän ajattelee. Graças a Deus eu fiz o que era preciso. On taivaalla kiitos siitä, että tein juuri sen, mitä minun pitikin tehdä. O mesmo se passa nos testes da alma. Sama tapahtuu meidän sielumme koetusten kanssa. Há épocas da vida que são de esforço intenso. On ajanjaksoja, jolle meidän pitää ponnistella suuresti. De dedicação. Meidän pitää olla omistautuneita. De estudo. Meidän pitää opiskella. De autoconhecimento. Meidän pitää oppia tuntemaan oma itsemme. E nestes instantes. Ja näillä hetkillä. É preciso ser firme consigo mesmo. On tärkeää olla, pitää lujasti kiinni itsestään. Para fazer o que é necessário ser feito. Jotta tekisi sen, mitä todellakin pitää tehdä. Porque um nível mais profundo do autoconhecimento. Koska kaikista syvimmässä itsensä tuntemisen tasossa. É o nosso compromisso com os deveres. On ymmärrys meidän velvollisuuksiemme noudattamisesta. Quando nós fazemos o que é necessário. Kun me ymmärrämme, että me tehdä sen, mikä on tarpeen. Então há épocas da vida que o inverno é rigoroso. On todellakin hetkiä, jolloin talvi on todellakin kova. Em que parece haver falta. Jolloin tuntuu olevan puutetta. Em que parece que não vamos ter o suficiente. Silloin tuntuu, että meillä ei ole tarpeeksi. Que vamos passar necessidades. Että meillä on puutteita. Seja material ou afetiva. Jolloin meillä on puutteita materiaalisessa mielessä tai ihmissuhteissa. São momentos de luta.
Ne ovat meidän taistelumme hetkiä. Estes são os melhores momentos. Ja ne ovat meidän parhaita hetkiämme. Frequentemente é no fogo intenso. Usein ne ovat syvässä sisäisessä taistelussa. Que a melhor forma se consolida. Joka muotoutuu parhaalla mahdollisella tavalla. É no golpe da ferramenta. Se on niin kuin taltta, joka muotoilee. Que a madeira bruta vira móvel útil. Jotta puumateriaali, raaka-aine muuttuu kauniiksi huonekaluksi. Então, há que ter coragem. Joten täytyy olla rauhkeutta. Compreender os momentos da existência. Täytyy antaa ymmärrystä meidän elämämme tietyille hetkille. Com esperança. Se pitää tapahtua toivoa ylläpitäen. Um dia, o Espírito Dias da Cruz me disse. Eräänä päivänä Henki Dias de Cruz sanoi Andreille. Meu filho. Rakas lapseni. Se você olha para o futuro com esperança. Jos sinä katsot tulevaisuutta toivon kanssa. E se você sabe que Deus é amor incondicional. Ja sinä ymmärrät sen, että Jumala on ehdoton rakkaus. Então, o que você decide fazer hoje? Niin mitä sinä tämän tiedon kanssa päätät tehdä tänään? O que ele estava me perguntando era. Se mitä hän kysyi oli. O que você escolhe para a sua vida? Mitä sinä valitset omalle elämällesi? Sabendo que Deus te disponibiliza tudo. Ymmärtäen sen, että Jumala antaa sulle kaikki, mitä haluat. Tudo que você precisa. Kaiken sen, mitä sinä tarvitset. E olha para o futuro com esperança. Ja silloin pystyy katsomaan tulevaisuuteen toivon kanssa. Então, o horizonte se expande. Silloin näkymät laajenevat. E nós podemos nos entregar. Ja me voimme antaa itsemme sen viemäksi. E as soluções criativas podem aparecer. Ja hyvin luovat ratkaisut tulevat ilmestymään. Diante de cada prova. Jokaisen koetuksen kanssa. Há uma imagem para a liberdade. On eräs mielikuva, joka heijastaa hyvin vapautta. Que nos ajuda a compreender os nossos deveres. Joka auttaa meitä ymmärtämään meidän velvollisuuksiamme. Bert Hellinger. Bert Hellinger conta uma história a respeito da liberdade. Kertoo erään tarinan vapaudesta. E ele diz que a liberdade pode ser comparada a algumas coisas. Hän sanoo, että vapautta voidaan verrata muutamiin asioihin. E uma delas é a um cavalo. Ja yksi niistä on hevonen. Que tem o arreio muito apertado. Jolla on nämä kuolaimet hyvin tiukalla. E exatamente por estar muito apertado, ele empina e leva ao solo o cavaleiro. Ja juuri sen takia se hyppää ylös ja sen selässä oleva ratsastaja kaatuu maahan. E o resultado disso é que mais tarde. Ja. Como? E o resultado disso é que mais tarde. Ja tämän seurauksena on se. O arreio vai ser colocado ainda mais apertado. Että tämä hevonen laitetaan vieläkin tiukemmalle. Então, quando nós nos rebelamos diante dos deveres, joten samalla tavoin kuin silloin, kun me hyljeksimme meillä olevia velvollisuuksia, o que conseguimos é agravá-los. Niin ainoastaan mitä me teemme on, että me teemme niitä paljon vakavammaksi. Emmanuel sanoi, o espírito terá tantas oportunidades quantas necessite. Jokaisella hengellä tulee olemaan niin paljon mahdollisuuksia kuin hän tarvitsee. Mas a oportunidade recomeçada, mutta uudelleen aloitettu mahdollisuus será sempre mais difícil que a oportunidade perdida. On paljon vaikeampi kuin se, mikä on menetetty. Então, o momento presente, joten tällä hetkellä, é o melhor, on paras hetki, é o certo, on juuri oikea hetki, é o adequado, on sopiva, para fazer o que é necessário ser feito, on tehdä se, mitä meidän pitää tehdä. Quando nós nos amamos, kun rakastamme itseämme, nós nos damos prazeres e alegrias, me annamme iloja ja nautintoja, mas sem fugir aos deveres. Mutta pakenematta meidän velvollisuuksia. Aquele que brusca os prazeres. Hän, joka etsii nautintoja. Fugindo dos deveres. Paiten velvollisuuksiaan. Foge de si mesmo. Pakenee itseään. E afasta-se da felicidade. Ja menee etämälle hänen onnellisuudestaan. Porque os deveres são escolhas nossas. Koska velvollisuudet ovat meidän valintoja. São consequências naturais do nosso passado. Ne ovat meidän menneisyytemme luonnollisia valintoja. Nós, quando voltamos à terra, silloin kun palaamme maan päälle, escolhemos a família, me valitsemme elämän, o contexto social,
Me valitsemme perheen ja elinyhteisömme. O contexto econômico. Me valitsemme meidän taloudellisen tilamme. O corpo. Me valitsemme ruumiimme. E todas as circunstâncias principais. Ja kaikki pääasialliset olosuhteet. Isto significa. Se tarkoittaa. Que estamos no lugar certo. Olemme oikeassa paikassa. Com as pessoas certas. Oikeiden ihmisten kanssa. No momento certo. Juuri oikealla hetkellä. E se não estamos felizes. Ja jos emme ole onnellisia. Não é porque não é devido ao que está fora. Ei ole, se ei tapahdu sen takia, mitä on meidän ympärillämme. Mas a forma como vemos a realidade. Vaan se johtuu siitä, että millä tavalla me näemme meidän ympäristömme. Se mudamos a interpretação. Jos muutamme tämän tulkinnan. Mudamos a realidade. Me muutamme todellisuuden. Por isso o espiritismo modifica o pensamento. Ja tämän takia spiritismi juuri muuttaa ihmisten ajattelua. É uma forma de interpretar a vida de novo. Se on uusi tapa tulkita elämää. Agora sob a perspectiva da imortalidade. Se katsoo kuolemattomuuden näkökulmasta. Aquilo que era uma dificuldade. Se, mikä on vaikeus. Agora é um degrau. On eräs askelma. Aquilo que era um impedimento. Se, mikä on este. Agora é um estímulo. On eteenpäin innoittava asia. Aquilo que era uma renúncia. Se, mikä on uhraus. Agora é vitória. On voitto. Então, muda a perspectiva. Se muuttaa näkökulmaa. Quando nós deixamos de ver a vida pelo momento presente. Silloin, kun me alamme nähdä elämää nykyhetkessä. E olhamos para o objetivo maior para onde rumamos. Ja lähemme silloin paremmin sen päämäärän, mihin me olemme kaikki määrätty. Grande parte da humanidade está perdida. Suuri osa ihmiskunnasta on hukassa. Porque vive o hedonismo. Koska he elävät tätä nykyhetkeä. O prazer livre. He elävät vapaassa nautinnossa. Sem olhar para os deveres. Ilman, että he katsoisivat velvollisuuksia. Sem olhar para os esforços e as conquistas. Ilman, että katsoisivat ponnistelujaan ja saavutuksiaan. Então, o caminho do auto-amor. Joten itsensä rakastamiseen johtava tie. É um caminho de contato com o próprio coração. On kontakti, on yhteys oman sydämen kanssa. E responsabilização pessoal. Ja oman vastuunsa kantamista. Isto significa. Se tarkoittaa. Que devemos conhecer a nós mesmos. Meidän pitää tuntea itsemme. Em um nível mais profundo. Kaikista syvimmällä tasolla. Para além do nosso ego. Meidän oman egomme lisäksi. Para além das nossas defesas. Meidän omien puolustusmekanismiemme lisäksi. Porque nós não somos aquele que estamos. Koska me emme ole sitä, mitä me olemme. Nós somos algo muito mais amplo que isso. Me olemme paljon enemmän kuin se, mitä olemme. Nós somos muitos eus. Meitä on olemassa useita minia. Aqui e agora. Tällä hetkellä. Há várias personalidades juntas em uma só. Meissä on useita persoonallisuuksia. Tudo que já fomos. Niin siinä on sitä, mitä olemme jo aikaisemmin olleet. Assim também como tudo que vamos ser. Ja siinä on myöskin sitä, mitä tulemme olemaan. Então precisamos nos ver para além do nosso próprio nome. Meidän pitää katsoa itseämme yli oman nimemme. Como um filho de Deus. Meidän pitää katsoa itseämme kuten Jumalan lapsina. Como um ser imortal. Kuolemattomina olentoina. E há um exercício muito bom. Ja on, tähän liittyy eräs hyvin, hyvin sopiva harjoitus. Um exercício emocional. Joka liittyy meidän tunteittemme hallitsemiseen. Que não é fácil. Joka ei ole helppo. Mas que ajuda. Mutta joka auttaa. Eu faço frequentemente. Minä teen sitä hyvin usein. É quando nós nos perguntamos. Se on sitä, kun kysymme. Se eu morrer agora. Jos minä kuolen tällä hetkellä. Como eu me encontro diante da minha consciência. Kuinka minä olen minun oman tuntoni kanssa. Como eu me encontro perante mim mesmo. Kuinka minä olen oman itseni edessä. Porque nunca sabemos. Koska ei koskaan tiedä. Em que momento a vida nos chamará a prestar contas à vida. Milloin elämä kutsuu meitä antamaan tilit meidän elämästämme. Pode demorar. Se voi viipyä. Mas pode ser hoje mesmo. Se voi tapahtua tänään. Nunca sabemos. Me emme sitä tiedä. Então devemos sempre nos perguntar. Meidän pitää aina kysyä. Como estou perante a realidade imortal da vida? Kuinka olen sen oman itseni kuolemattomuuden kanssa? Porque nunca estaremos completos. Koska me emme koskaan ole täydellisiä. Nem plenamente satisfeitos. Emmekä koskaan täysin tyytyväisiä. Sempre haverá algo não resolvido dentro de nós. Aina on jotain ratkaisematonta meissä. Jung nos diz que o processo da individuação. Jung sanoi, että yksilöllistymisen prosessi. É sempre processo inacabado. On loputon prosessi. Porque estamos sempre em construção.
Koska rakennamme aina itseämme. E em maior expansão e harmonia. Ja mitä laajempi on, se on, sitä suurempi on harmonia. No entanto, há uma grande referência. Há uma grande referência de harmonia. Ja voidaan sanoa suurena harmonian referenssinä. É estar conectado com o próprio centro. Se tila, kun olemme yhteydessä omaan sisimpään. Conectado com a alma. Yhteydessä omaan sieluumme. Conectado com a essência. Yhteydessä omaan olennaiseen osaan. Então quem somos? Joten mitä me olemme? Este que estamos. Missä me olemme? Este que pensa na semana. Se mitä ajattelemme tästä viikosta. Este que cumpre os deveres do dia a dia. Siitä, miten me olemme säilyttäneet, miten olemme täyttäneet velvollisuutemme. Ou aquele que vê a imortalidade. Vai se, mitä katsomme kuolemattomuuden näkökulmasta. Que se ocupa das coisas do dia a dia ou da semana. Joka täyttää elämänsä niillä asioilla, mitä kuuluu siihen päivään tai seuraaville päiville. A serviço da imortalidade. Jotta se palvelisi kuolemattomuutta. Isto é referencial importante. Ja tämä on hyvin tärkeä referenssi. Conhecimento de si mesmo. Tuntea itsensä. É mergulho no próprio coração. On sukellus omaan sydämeensä. E há pessoas que dizem. Ja on ihmisiä, jotka sanovat. Não consigo fazer isso. En kykene siihen. Não posso fazer isso. En voisi tehdä sitä. Frequentemente. Hyvin usein. Os que assim dizem. Jotka näin sanovat. Estão dizendo. Ovat sanomassa. Não quero fazer isso. En halua tehdä sitä. Quando dissemos, não consigo. Kun sanotaan, että en halua. Estamos dizendo, eu não quero. Kun sanotaan, että en pysty, tarkoittaa sitä, että en halua. Porque aquele que deseja. Sillä jo, hän, joka haluaa. Não se limita nas suas dificuldades. Ei rajoitu siihen, mitä hänen omat vaikeutensa ovat. Corre atrás de ajuda. Hän etsii apua. Ou busca capacitação. Tai hän pyrkii nostamaan omaa kykynsä tasoa siihen, että pystyy siihen. Então não se trata de ter capacidade. Joten ei rajoituta siihen, että onko kyvykäs vai ei. Se trata de querer. Kyse on siitä, mitä haluaa tehdä. E a vontade é núcleo divino. Ja tahto on jumalallinen. Jumalallinen siemen, que nos aciona para a vida. Joka antaa voimia elämään. Quando mergulhamos nesta realidade mortal, kun me sukellamme tähän kuolemattomaan todellisuuteen, nos vemos como um filho de Deus, näemme itsemme Jumalan lapsina. E então podemos caminhar para a cura mais profunda. Ja silloin voimme kulkea kohti syvällistä parantumista. Que representa a entrega à vida. Joka tarkoittaa elämälle omistautumista. Então a base mais profunda do auto-amor. Joten kaikista syvimmällä tasolla itsensä rakastamisessa é a nossa comunhão com o Pai. On meidän yhteytemme meidän luojamme kanssa. Quando dizemos, silloin kun sanomme, seja feita, Senhor, a tua vontade. Herra, tapahtukoon sinun tahtosi. Que significa? Se tarkoittaa. Eu abro mão do meu querer. Minä luovun siitä, mitä minä haluan. Para querer contigo. Jotta voisin haluta teidän kanssanne. Para querer em ti. Jotta voisin haluta teissä. Para mergulhar profundo no teu coração. Jotta voisin sukeltaa syvälle sydämeen. Este é um caminho de paz. Ja tämä on rauhan tie. Está claro isso? Onko täysin selvä? Este é o grande movimento da alma. Tämä on suuri sielun liikehdintä. Compreender que Deus e nós não somos coisas distintas. Ymmärtää se, että Jumala ja me itse emme ole eri asioita. Deus está em nós. Jumala on meissä itsessämme. Como em todos. Kuten kaikissa meissä. Como em tudo. Kuten kaikessa. E para além de tudo. Ja sen lisäksi, että se on kaikessa. Não se limita. Se ei rajoitu. E não se restringe. Eikä se sulje itseään. Em tudo há a sua presença. Omaa läsnäoloaan kaikkeen. Aprender a ver isto. Kun ymmärtää tämän. Cura a alma. Se parantaa sielua. Então dentro deste movimento. Joten tämän liikehdinnän sisällä. É preciso que nós renunciemos ao julgamento moral. On tarpeen, että me lopetamme. Moraalisen tuomitsemisen. Que não nos ajuda. Joka ei auta meitä. Quando classificamos a vida em certo e errado,
Kun me laitamme elämässämme asioita oikeaksi ja vääräksi, bom ou mal, hyväksi tai pahaksi, promovemos exclusão. Me aiheutamme sen, että me suljemme asioita pois. E toda exclusão, ja jokainen poissulkeminen, vira sintoma, tuottaa oireita. Tudo que pertence, kaikki mikä kuuluu, pertence, kuuluu. Não pode ser excluído. Se ei voi olla ulkopuolella. Nem o nosso lado sombrio. Ei edes meidän kaikista pimein puolemme. Devemos acolher em nós. Meidän pitää ottaa vastaan meissä. O que ainda é sombra. Sitä, mikä vieläkin on pimeää. Assim como devemos acolher no outro. Samalla tavoin kuin meidän pitää ottaa vastaan toisessa. O que é a sombra do outro. Mikä on hänessä pimeää. As dificuldades de cada um. Kunkin omat vaikeudet. Nós conseguimos fazer isto. Me kykenemme tekemään sen. Quando nós não olhamos para os atos. Kun emme katso toisen tekoja. Mas olhamos para o indivíduo. Vaan katsomme häntä yksilönä. Porque nós nos julgamos frequentemente. Koska me usein tuomitsemme itsemme. Porque queremos encaixar as pessoas e as circunstâncias nas nossas camas de ferro. Koska me halutaan heijastaa toisiin ihmisiin meidän rautaisia sänkyjämme. Então ficamos classificando o tempo todo quem está certo e quem está errado. Ja me katsotaan muita ihmisiä ja katsotaan tuo on oikeassa ja tuo on väärässä. Isto é uma busca de defesa do espaço pessoal. Tämä on tietynlainen itsensä suojelua, omaa aluettaan rakentava puolustusmekanismi. E uma disputa de poder. Ja myöskin vallan taistelu. Quando buscamos o poder. Silloin kun pyrimme pääsemään valtaan. Nos afastamos do amor. Me etäännymme rakkaudesta. Jung diz. Jung sanoi. Que aonde o poder entra. Sinne minne valta menee. Sai o afeto. Sieltä lähtee pois kiintymys. Então nas relações humanas. Joten ihmisten välisissä suhteissa. Ao invés de nos julgarmos moralmente. Sen sijaan, että tuomitsisimme toisiamme moraalisesti. Devemos olhar. Meidän pitää katsoa. Para onde olha o amor de cada um. Minne jokaisen rakkaus katselee. Isto significa. Se tarkoittaa. Que quando eu olho para o outro. Kun katson toista. Eu não julgo como o outro deveria agir. En tuomitse sitä, kuinka toisen pitäisi toimia. De acordo com os meus valores. Omien arvojeni mukaisesti. Eu busco compreender. Minä pyrin ymmärtämään. Para onde move o amor do outro. Minne tämä toisen ihmisen rakkaus oikein kulkee. Qual a fidelidade de amor do seu coração? Mikä on hänen uskollisuutensa rakkaudelle? A qual grupo? Mihin ryhmään hän kuuluu? A que crença? Mihin uskoon hän kuuluu? A que padrão? Mihin ajattelutapaan? Assim nós podemos ficar livres. Ja kun me toimimme näin, meistä tulee vapaita. Porque todos se movem por algo positivo. Sillä kaikkia meitä liikuttaa jokin positiivinen asia. Mesmo por detrás das atitudes destrutivas. Jopa kaikista tuhoisimpien toimien takana. Então nos ajuda a olhar para aquilo que amplia. Joten se auttaa meitä kiinnittämään katseemme siihen, mikä kasvaa. Para aquilo que enche. Se, mikä, siihen, mikä täyttää. Principalmente. Eleikin. Dentro das nossas relações familiares. Meidän perheemme sisäisissä suhteissa. Há uma relação muito importante. On hyvin tärkeä suhde. Dentro da nossa família. Meidän perheemme keskellä. Que é aquela que nos enche de força. Joka antaa meille voimia. Que é a relação com as pessoas mais importantes da nossa vida. Joka on meidän elämämme suhde meidän elämämme tärkeimpiin ihmisiin. Que são os nossos pais. Jotka ovat meidän vanhempia. Diante deles. Heidän kanssaan. Nós devemos adotar uma única postura. Meidän pitää ottaa ainoastaan yksi asenne. Só há uma postura que ajuda o filho a seguir livre para a vida. On ainoastaan yksi asenne, joka auttaa lasta käymään eteenpäin elämässä. É a postura da gratidão. Se on kiitollisuuden asenne. Quando substituímos a gratidão por algo distinto, kun me muutamme tämän kiitollisuuden jollekin siitä etälle, saímos do nosso lugar. Me menemme pois omalta paikaltamme. Então, ja silloin, lugar do filho. O lugar do filho. Lapsen paikalla. É sempre abaixo dos pais. Lapsen paikka katsotaan aina vanhempiensa alapuolelle.
com gratidão livre, jolla on vapaa kiitollisuus. A gratidão não é difícil. Kiitollisuus ei ole vaikea. O difícil é o que vem depois. Se, mikä on vaikea, tulee myöhemmin. A gratidão que liberta, että meillä on kiitollisuutta, joka vapauttaa, é a gratidão sem crítica, kiitollisuutta, joka ei kritisoi, sem julgamento, kiitollisuutta, joka ei tuomitse, sem exigência, kiitollisuutta, joka ei vaadi. Isto é difícil. Se on vaikea. Porque aprendemos a julgar. Koska opimme tuomitsemaan. A exigir. Me opimme vaatimaan. A criticar. Me opimme kritisoimaan. Então nos desconectamos da fonte. Ja me etäännymme meidän lähteestämme. Quando os nossos pais se uniram, silloin kun meidän vanhempamme yhtyivät, em um ato de amor, rakkauden teossa, ou não, tai ei, nos deram algo infinito. He antoivat jotain loputonta. Que é a vida. Joka on elämä. Isso os coloca em um lugar de grandeza. Se asetta heidät hyvin korkeaan asemaan. E honra. Ja hyvin kunnialliseen asemaan. Que eles jamais perdem. Jota he eivät koskaan tule menettämään. Independente do que venha depois. Huolimatta siitä, mitä sen jälkeen tapahtuu. Depois que eles nos dão a vida. Sen jälkeen, kun he antavat meille elämän. A história que se segue é humana. On, alkaa tämä ihmisen taiva. Isto significa. Se tarkoittaa. Que por vezes vamos ter o que precisamos. Joillakin hetkellä meillä on se, mitä me tarvitsemme. Por vezes vamos ter em excesso. Joillakin hetkellä tulemme saamaan jotain yli tarpeen. Por vezes em falta. Joillakin hetkellä meillä tulee olemaan puutetta. Com características que nos ajudam. Meillä tulee olemaan auttavia piirteitä. E com outras que não nos ajudam. Ja sellaisia piirteitä, jotka eivät auta meitä. E assim aprendemos a ficar olhando para a personalidade e atitude dos pais. Ja sitten opimme katsomaan vanhempiemme persoonallisuutta ja vanhempiemme asenteita. Porque ficamos centralizados no nosso próprio umbigo. Koska me olemme meidän omassa keskittyneenä meidän omassa navassa. Como se os pais devessem nos servir. Aivan niin kuin meidän vanhempien pitäisi meitä palvella. Quando acionamos a crítica dentro da alma, kun lähdemme panemaan toimeen kritiikkiä meidän sielussamme, saímos do nosso lugar de filho. Me lähdemme pois lapsen asemasta. E ficamos grandes perante os pais. Ja meistä tulee suuria vanhempiemme edessä. Então nos desconectamos deles. Ja silloin me menemme etäälle vanhemmistamme. E aí a força não flui. Ja silloin voima ei pysty virtaamaan. É como uma árvore. Se on aivan kuin puu. Que retirasse as raízes da terra. Josta otetaan juuret maasta. Dizendo que o solo não presta. Ja sanotaan, että maaperä on riittämätön. Este solo tem muita contaminação. Tämä maaperä on hyvin likainen. Esta característica deste solo eu não gosto. En pidä tästä maaperästä. Este solo não me dá o que eu preciso. Tämä maaperä ei anna sitä, mitä minä haluaisin. Este solo é agressivo comigo. Tämä maaperä on hyvin aggressiivinen minua kohtaan. Então retira a raiz. Joten otetaan juurineen pois. E quer ser uma árvore cheia de frutos. Ja sitten halutaan, että se on täynnä hedelmiä tämä puu. Não é possível. Mutta se ei ole mahdollista. Os frutos só vêm. Nämä hedelmät tulevat ainoastaan. Quando a raiz está bem fincada no solo. Ainoastaan silloin, kun nämä juuret on hyvin kiinni maassa. Então na relação com os nossos pais. Joten meidän suhteemme lastemme kanssa. Não cabe nem o perdão, nem o entendimento. Siihen ei kuulu anteeksianto eikä riitely. Não cabe o perdão. Siihen ei kuulu anteeksianto. Porque dizer que precisamos perdoar os pais. Koska jos me sanoisimme, että meidän pitää antaa anteeksi meidän vanhemmillemme. É muita arrogância. On itse asiassa hyvin ylpeä asetelma. Significa que estamos cobrando o que não tivemos. Se tarkoittaa, että olisimme vaatimassa jotain sellaista, mitä meillä ei ole. Sem agradecer o que foi dado. Ilman, että kiittäisimme, mitä me olemme jo saaneet. Em cada célula. Jokainen solumme. 50% do pai. On 50% isältämme. 50% da mãe. Ja 50% äidiltä. Que sustenta a nossa vida. Jotka ylläpitävät elämäämme. Milhares e milhares de vezes. Tuhansia tuhansia kertoja. Todos os dias. Kaikkina päivinä. Que preço tem isso? Mikä hinta sillä on? Quanto vale isso? Kuinka paljon sitä pitäisi maksaa? Quando cobramos o que não tivemos. Kun vaadimme ja lähdemme vaatimaan itsellemme sitä, mitä ei pitäisi.
Sem agradecer a vida, ilman että kiitämme elämää, vivemos a ingratidão. Me elämme kiittämättömyydessä. Mesmo sem nenhuma intenção. Vaikka ei se ole meidän tarkoituksemme. Então nós só precisamos perdoar os pais. Joten sen lisäksi, että meidän että ei ole tätä vanhempien anteeksiantoa. Quando ainda não amamos verdadeiramente a vida. Se tapahtuu ainoastaan silloin, kun emme rakasta meidän elämäämme. Porque quando nos enchemos do valor da vida, koska siinä vaiheessa, kun me täytymme elämän sille kuuluvasta arvosta, nos curvamos diante da fonte dela. Niin me tulemme kumartamaan sen edessä, joka on meille sen antanut. Con muita reverência. Ja hyvin suurella kunnioituksella. Con muito respeito. Hyvin paljon kunnioittaa. Mas há muitas pessoas que ainda não amam a vida. Mutta on vielä hyvin paljon ihmisiä, jotka eivät rakasta elämää. E precisam de um tempo para limpar o terreno. Ja he tarvitsevat aikaa, jotta he pystyisivät puhdistamaan maaperänsä. Tirar as ervas daninhas. Heidän pitää kitkeä siitä rikkaruohoja. Para encontrar o tesouro. Jotta he voivat kohdata rikkautensa. Então, por vezes, temos que passar pelas dificuldades. Ja joskus meidän pitää käydä läpi meidän vaikeuksiamme. Até aprendermos a sermos gratos. Ennen kuin opimme olemaan kiitollisia. Sem nenhuma crítica. Ilman mitään kritiikkiä. Sem nenhuma exigência. Ilman mitään vaatimuksia. Não cabe também entendimento. Na relação com os pais também não cabe entendimento. Meidän vanhempien väliseen suhteeseen ei myöskään sovi ymmärtäminen. Porque nós não somos capazes de compreender os pais. Koska emme pysty ymmärtämään vanhempiamme. Nós compreendemos o que eles são. Me ymmärrämme, mitä he ovat. Ou o que eles escolhem. Tai mitä he valitsevat. Ou o que fazem. Tai mitä he tekevät. Caso eles nos contem. Jos he kertovat sen meille. Caso eles nos expliquem. Jos he selittävät sen meille. Mas muitas vezes nem eles mesmos sabem. Mutta usein he eivät edes itse tiedä sitä. O que atua sobre eles. Sitä, mikä heissä toimii. O que os move. Mikä heitä liikuttaa. Então, joten, há uma tirinha de quadrinho. Tinha, é assim, uma... Comics. Uma revistinha em quadrinhos. On olemassa yksi sarjakuva. Que traz um personagem muito interessante. Joka kertoo hyvin mielenkiintoisen tapauksen. Que se chama Mafalda. Ja tämä nimi on Mafalda. Que é uma personagem criada por um desenhista argentino. Se on erään argentinalaisen piirtäjän tekemä. Que é uma criança. Kertoo pienestä lapsesta. Que só fala coisas maduras. Joka kertoo ainoastaan hyvin paljon aikuisten asioita. Então a sua amiguinha chega para ela. Ja silloin, kun hänen ystävänsä saapuu paikalle, ele diz, hän kysyy. Mafalda, os adultos são muito difíceis de compreender. Hän sanoo, Mafalda, nämä aikuiset, heitä on hyvin vaikea ymmärtää. Então Mafalda lhe pergunta. Ja Mafalda kysyy tältä ystävältä. Mas se você chega no cinema no meio do filme, você entende o filme? Että jos sinä tulet, menet katsomaan filmiä, sen filmin puolesta välistä, niin ymmärrätkö sinä sitten, mitä siinä filmissä oikein tapahtuu? E amiguinha responde. Ja ystävä sanoo hänelle. Não, porque o filme já tinha começado. En, koska se filmi on jo puolessa välissä. Então Mafalda conclui. Ja Mafalda vastaa. Quando nós chegamos, silloin kun me katsomme, os adultos já tinham começado. Niin meidän vanhemmat ovat jo pitkällä menossa. O filme já estava na metade. Se heidän filminsä on jo puolessa välissä. Como nós vamos julgar um filme que não conhecemos? Kuinka me pystytään arvioimaan tätä filmiä, jos me emme ole nähneet sen alkuun? Como vamos dizer aos nossos pais como eles deviam se comportar? Kuinka me voitaisiin sanoa meidän vanhemmille sitä, mitä heidän tulisi olla? Como vamos dizer se estão certos ou errados? Kuinka me voidaan sanoa, että te olette oikeassa tai väärässä? Só aquele que caminha dentro dos sapatos de alguém pode julgá-lo. Ainoastaan se, joka todellakin kävelee sen toisen ihmisen housussa ja kengissä, voi sanoa sen, mitä hänelle kuuluu. Isto significa que só cada pode julgar a si mesmo. Joten se tarkoittaa sitä, että ainoastaan kukin meistä on kykenevä tuomitsemaan itsemme. Então se o entendimento não é possível, jos toisen ymmärtäminen ei ole mahdollista, o que é possível? Mitä oikeastaan on mahdollista? Aquilo que é o ingrediente da gratidão. Se, mikä on kiitollisuuden ainesosa. Que se chama aceitação. Se tarkoittaa hyväksyntää. Significa eu aceito a realidade como ela é. Se tarkoittaa minä hyväksyn tämän todellisuuden sellaisena kuin se on. Sem exigir que ela fosse do jeito que eu gostaria que fosse. Enkä voi vaatia sitä, että se olisi sillä tavalla kuin minun mielestä se pitäisi olla.
sem querer transformar os meus pais. Ilman, että haluaisin muuttaa vanhempiani. Para aquilo que eu acho que eles devem ser. Että muuttaisin sitä sellaiseksi, mitä minun mielestäni niiden pitäisi olla. A aceitação plena é uma grande força. Hyväksyntä on antaa hyvin paljon voimia. Quando aceitamos os nossos pais como são. Kun me hyväksymme meidän vanhempamme semmoisina kuin he ovat. E a vida que tivemos como ela é. Ja elämän semmoisena niin kuin se on. Então nos libertamos. Silloin me vapaudumme. Com uma grande força. Ja me vapaudumme hyvin suurella voimalla. A aceitação é plena. Meidän hyväksyntämme on täydellinen. Quando nós olhamos para os nossos pais. Silloin kun me katsomme vanhempiamme. Dentro do nosso coração. Sydämemme silmillä. E dizemos. Ja sanomme. Eu aceito a vida que você me deu. Minä hyväksyn sen elämän, minkä te minulle annoitte. Ao preço que ela te custou. Ja sen hinnan, minkä se maksoi. Só você sabe o que pagou. Ainoastaan sinä tiedät, minkä olet maksanut siitä. Para que eu estivesse aqui agora. Että mulla on mahdollisuus olla tässä tällä hetkellä. Isto significa. Se tarkoittaa. Eu reverencio todo o seu sacrifício. Minä arvostan hyvin paljon kaikkia uhrauksiasi. Toda sua renúncia. Kaikkia kieltäytymisiäsi. Todas as suas dores. Kaikkia kipujasi. Tudo que foi preciso. Kaikkia sitä, mitä oli tarpeen. E não me atrevo a julgar. Ja en koskaan lähde tuomitsemaan. Porque sou pequeno. Koska olen pienempi. Porque não sou capaz de ver o suficiente. Koska en pysty näkemään riittävästi. E isto não é importante para mim. Ja tämä ei ole minulle tärkeä. Então a aceitação se torna uma grande força. Joten hyväksyntä antaa suuren voiman. É como a árvore que decide colocar a raiz novamente na terra. Se on aivan kuin puut laitettaisiin takaisin juurille. E então passa novamente a absorver a seiva. Ja sitten se alkaa taas uudestaan saada ravintoa. E pode produzir vida. Ja lähtee tuottamaan elämää. Que é um grande movimento. Joka on suuri liikehdintä. Assim. Samalla tavalla. A aceitação é o ingrediente da honra, da gratidão. Hyväksyntä on yksi kiitollisuuden ainesosa. E a gratidão é o ingrediente da honra. Ja kiitollisuus on kunnian ainesosa. Já dizia o Antigo Testamento. Jo Vanha Testamentti sanoi. Nas tábuas da lei. Kymmenessä käskyssä. Honra a vosso pai e a vossa mãe. Kunnioita isäsi ja äitiäsi. Que é o único mandamento. Joka on ainut käsky. Que vem acompanhado de promessa. Jota seuraa lupaus. Para que tenha longo tempo na terra que o Senhor vosso Deus vos dará. Jotta tulet olemaan pitkään siinä elämässä siinä maassa, minkä Jumala on sinulle antanut. Que terra é esta? Mikä maa se on? A terra da promissão. Se on luvattu maa. Que os israelitas esperavam. Jota israelilaiset juutalaiset odottivat. A terra da abundância. Se oli yltäkylläisyyden maa. Da força. Se oli voimakkuuden maa. Da produtividade. Se oli tuottavuuden maa. De tudo aquilo que gera um movimento. Joka tuottaa kaikkea liikettä. Quando nós aceitamos a realidade como ela é. Kun me hyväksymme todellisuuden sellaisena kuin se on. Quando aceitamos o amor dos pais como ele é. Kun me hyväksymme vanhempiemme rakkauden sellaisena niin kuin ne on. Então nós nos conectamos à fonte. Niin me löydämme yhteyden meidän luojaan. Os pais são o terreno. Meidän vanhempamme ovat meidän maaperämme. Que nos apresentam Deus o território. Jotka edustavat meidän Jumalamme tässä maailmassa. O terreno está no território. Ja tämä meidän maaperämme on hänen maassa. O amor de Deus dos pais. Rakkaus vanhempiimme. É a representação do amor de Deus para os filhos. On edustettuna siinä rakkaudessa, mikä lapsilla on vanhempiaan kohtaan. Então, para conectar profundamente com Deus. Joten, kun me etsimme yhteyttä, syvällistä yhteyttä Jumalaan, devemos conectar profundamente aos pais. Meidän pitää myöskin löytää yhteytemme, syvällinen yhteytemme vanhempiin. Isto não significa fazer todas as suas vontades. Se ei tarkoita, että tekisimme kaiken heidän tahtonsa mukaisesti. Isto significa estar conectado à sua força. Mas tarkoittaa sitä, että olemme yhteydessä heidän voimaansa. A tudo aquilo que é verdadeiramente importante. Yhteydessä kaikkeen siihen, mikä todellakin on tärkeä. Então, quando a raiz está na terra. Joten silloin, kun tämä juuri on maassa kiinni. E bebe da sua nutrição. Ja nauttii sen ravinteesta.
Então todas as galhas produzem frutos. Niin silloin kaikista oksilta lähtee tulemaan hedelmä. A galha profissional. A galha da profissão. Silloin tämä meidän työelämämme okso. A galha da relação pessoal. Meidän henkilökohtaisten suhteidemme oksa. A galha da relação familiar. Meidän perhesuhteidemme oksa. E tudo aquilo que depende da raiz. Ja kaikki ne oksat, mitkä riippuvat tai ovat tämän näiden juurien yllä. Querer conectar-se a Deus. Ja kun haluaa yhtyä Jumalaan. Sem conectar-se aos pais. Ilman että hakee yhteyttä vanhempiinsa. O mesmo que uma árvore. On sama kuin puu. Que quer fazer fotossíntese. Fotossíntese? Produção da... Joka haluaa tehdä fotosynteesin. Joka haluaa yhteyttä. Somente com a luz do sol. Pelkästään auringonvalosta. Sem a seiva da terra. Ilman maan ravinteita. O processo não se completa. Se ei tule onnistumaan. Nós nos conectamos profundo a Deus. Silloin kun yhdymme syvällisesti Jumalaan. Quando enraizamos na terra. On silloin, kun olemme lujasti juurtuneita maahan. Rendendo graças por tudo aquilo que representa Deus. Kiittäen syvällisesti kaikesta siitä, mikä edustaa Jumalaa. E não há maior representação. Eikä ole mitään suurempaa edustusta. Do que aqueles que nos dão a vida. Kuin ne, jotka antoivat minulle elämän. Que assim, do jeito que são. Ja he ovat sellaisia niin kuin ovat. Foram aqueles escolhidos por Deus. Ja heidät Jumala valitsi. Como certos para nós. Oikeiksi vanhemmiksi itsellemme. Então tivemos os pais que precisamos. Ja meillä oli vanhemmat, jotka me tarvitsimme. Os pais que merecemos. Vanhemmat, jotka ansaitsimme. E aquilo que eles foram. Ja se, mitä he meille olivat. Era necessário para nós. Oli tarpeen meille. Ainda que não compreendamos. Vaikka emme heitä ymmärtäisi. De imediato. Välittömästi. Às vezes as dificuldades da vida. Joskus elämän vaikeudet. Foram a nossa grande oportunidade. Ovat suuria elämämme mahdollisuuksia. Diante das dores ou das frustrações. Meidän kipujemme tai turhautumisemme edessä. Nós temos dois destinos. Meillä on kaksi päämäärää. Ou aquilo fica como esgoto, contaminando o solo toda a vida. Se voi olla niin kuin liete, joka tuhoaa koko elämäämme. Ou se transforma em adubo. Tai sitten se muuntuu kasvualustaksi. A matéria prima é a mesma. Se perusaine on sama. Somos nós que decidimos o que fazer. Meistä itsestämme riippuu, mitä me teemme sen kanssa. Se vai ser contaminação. Jos se on kontaminoiva. Ou nutrição. Vai onko se ravitseva. Quando aceitamos a vida como ela é. Silloin kun hyväksymme elämä sellaisena kuin se on. E a história como ela foi. Ja tapahtumat sillä tavalla kuin ne tapahtuivat. Então transformamos tudo em adubo. Me muutamme kaiken sen, mitä on tapahtunut kasvualustaksi. E o adubo sempre produz vida. Ja kasvualusta tuottaa aina elämää. As pessoas mais fortes. Kaikista vahvimmat ihmiset. São as que passaram mais dificuldades. Ovat he, jotka kävivät kaikista vaikeimpien suurimpien vaikeuksien läpi. E souberam transcendê-la. Ja oppivat käymään niiden ylitse. Transformando-a em movimento de vida. Ja muuntivat ne heidän elämänsä liikehdinnäksi. Então tudo está certo. Joten kaikki on niin kuin pitääkin. Está claro isso? Onko tämäkin selvä? Joo, vaikka ihan helppo. No, é fácil compreender e aceitar também. Sim. Para aceitar, nós temos que abandonar a exigência. Jotta me voidaan hyväksyä, meidän pitää unohtaa meidän vaatimuksen. E viver a humildade. Ja elää nöyrästi. Humildade vem do latim humus. Nöyryys tulee latinan kielen sanasta humus. Que significa adubo. Joka tarkoittaa, mikäs tämä on adubo? Ja se on komposti tai kasvualusta.
Isto significa, se tarkoittaa, que aquele que é humilde, se hän, joka on nöyrä, está adubado, on hyvin ravittu, está nutrido, sillä hän on hyvin ravittu, porque a verdadeira humildade, sillä todellinen nöyryys, é a verdadeira força, on todellinen voima. Então, diante dos pais, joten vanhempien kanssa, nós só precisamos de uma coisa, meidän pitää muistaa vain yksi asia, desistir de julgar. Meidän pitää lakata tuomitsemasta heitä. Desistir de criticar. Meidän pitää lakata kritisoimasta heitä. Desistir de exigir. Meidän pitää lakata vaatimasta. Diante dos pais, meidän vanhempiemme kanssa, nós devemos olhar, meidän pitää katsoa e dizer, sanoa meille itsellemme, assim como são, samalla tavalla kuin he ovat, me deram tudo. He antoivat minulle kaiken. Que eu posso dizer? Mitä minä voin sanoa? Senão, muito obrigado. Mitä muuta voisin sanoa kuin paljon kiitoksia. È só. Ja siinä kaikki. Ja tutto. Ja siinä on. Siinä on kaikki. Koskeeko tämä vaimo kanssa? Isso é, isso é, cabe também para a esposa. Não. Ei. Porque na relação com a esposa, koska vaimon kanssa suhteessa, o que impera é a lei de equilíbrio. Siinä on vallitseva tämä tasapainon laki. Dos pais nós recebemos tudo. Vanhemmilta me saimme kaiken. Mas da esposa e do marido, mutta vaimolta ja aviomieheltä, nós damos e recebemos. Me saamme ja vastaanotamme. E isso tem que estar sempre em equilíbrio. Ja se pitää olla aina tasapainossa. Porque se dá muito, se jos toinen antaa paljon, e o outro não dá, ja toinen ei anna, então há grande desequilíbrio. Siinä on suuri epätasapaino. Mas dentro do relacionamento a dois, mutta näiden kahden välisessä suhteessa, o que nutre, se mikä ravitsee, é a admiração. On ihailu. Quando a gente olha no olho do outro, kun me katsomme toisemme silmiin, e se enche da beleza do outro. Ja täytämme toisemme ihanuudesta. Quando casal fica se olhando profundamente nos olhos, kun pariskunta katsoo syvälle toistensa silmiin, cedem todas as dificuldades. Niin silloin siinä menee kaikki vaikeudet ohi. Então, diante do outro, joten toisten edessä, é preciso amar também a imperfeição. On tarpeen myös rakastaa epätäydellisyyksiä. Porque aí o amor é profundo. Koska silloin rakkaus on syvällistä. O que frequentemente acontece, se mitä usein tapahtuu, é que nós exigimos da relação a dois, me vaadimme tältä kahden väliseltä suhteelta, aquilo que ela não tem para dar. Sitä, mitä se ei voi antaa. Então, quando a árvore está com as raízes para fora da terra, silloin kun puu on sillä tavoin, että sen juuret eivät ole maassa, na crítica a sua fonte, criticando a sua fonte, ja criticando a terra, ja se valittaa ja kritisoi sitä maaperää, então vive a desnutrição afetiva. Ja hän elää silloin ihmissuhteittensa puolesta ravitsemattomana. E aí vai exigir dos outros, ja hän lähtee vaatimaan muita, que estejam dando o tempo todo a água que ela precisa. Että he antaisivat hänelle juuri sitä vettä, mitä hän tarvitsee. E nunca será suficiente. Eikä se ole koskaan hänelle tarpeeksi. Então, por exemplo, joten sitten, frequentemente exigimos na relação a dois, me vaadimme usein keskinäisissä suhteissamme, um amor incondicional. Ehdotonta rakkautta. Ou uma confiança incondicional. Ehdotonta luottamusta. Isto não existe. Sitä ei ole olemassa. Isto só existe na relação com os pais. Sitä tapahtuu pelkästään vanhempiemme kanssa. Na relação a dois, kahden aikuisen välillä, a questão é muito simples. On kyseessä hyvin yksinkertainen asia. Se trata sempre de olho no peixe. Como? Olho para o peixe. Olhar para o peixe. Sinä katsot aina kalaa. E olhar para o gato. Sinä katsot aina kissa. Ou seja, olhar para o perigo e para a possibilidade. Sinä nähdään vaaroja ja mahdollisuuksia. Você traduziu isso direitinho? Eu tento expressar a tua. Então volta novamente. Na relação a dois, kahden välisessä suhteessa, se trata sempre de olhar ao mesmo tempo. Pitää aina pyrkiä katsomaan samanaikaisesti. O peixe, pitää pyrkiä katsomaan samanaikaisesti. E o gato. Kala ja kissa. Ou seja, o risco
e a possibilidade. Sitä, mikä on riskialainen ja se, mikä on mahdollista. Isto significa uma confiança limitada. Joten se tarkoittaa rajallista luottamusta. Porque está baseada na lei de equilíbrio. Koska se perustuu tasapainoon. Então, a confiança incondicional. Joten ehdoton luottamus. Só existe na relação com os pais. On olemassa vain vanhempien kanssa. Quando pai coloca filho na vida. Silloin kun lapsi, kun isä laittaa lapsen elämään. Confia incondicionalmente na força desse filho. Hän luottaa ehdottomasti tämän lapsen voimiin. Porque sabe que o filho é a continuação de si mesmo. Koska hän tietää, että tämä poika tai tytär, hän on, se on hänen itsensä se jälkeläinen. Então a relação com os pais é mais profunda do que qualquer relação. Joten vanhempien kanssa oleva suhde on paljon syvempi kuin mikään muu. Porque ela representa uma conexão com a fonte. Koska se edustaa yhteyttä alkulähteeseen. Não só dos pais. Ei pelkästään vanhempien. Mas de todos que vieram antes deles. Vaan myös kaikki heihin, jotka olivat ennen vanhempia. E que chegam até nós através deles. Ja jotka tulivat luoksemme heidän kauttaan. Nós somos a ponta de grande iceberg. Me olemme pelkästään suuren jäävuoren huippu. Muito frequentemente nos sentimos sós. Usein me tunnemme olevan yksin. Quando somos a ponta de grande multidão. Kun me olemmekin suuren ihmisjoukon keskuudessa. E toda ela está em nós. Ja kaikki he ovat meidän sisällämme. Por isso, para seguir cheio para a vida, joten kulkeaksemme täynnä elämään, devemos ter lugar de amor no coração para todos eles. Meillä pitäisi olla meidän sydämessämme paikka kaikille heille. Sem isso, a vida fica vazia. Ilman sitä elämämme tulee tyhjäksi. Kysymys oli sitä, että kuinka silloin, kun on tämmöinen adoptiotapaus. Da mesma maneira. Kyseessä on aivan vastaava tapaus. O adoptado está sempre conectado aos seus pais biológicos. Adoptoitu lapsi on aina. Como? Está sempre conectado aos seus pais biológicos. On aina yhteydessä biologisiin vanhempiinsa. Mesmo que não os conheça. Vaikka hän ei tuntisi heitä. Mesmo que nunca queira vê-los. Vaikka ei haluaisi koskaan nähdä heitä. Porque em cada célula sua. Koska jokainen hänen solunsa. Estão os pais inteiros. On jokaisessa hänen solussaan on molemmat hänen vanhempansa. Então, quando o filho é adotado, sen jälkeen, kun lapsi adoptoidaan, não é incentivado no amor e na reverência aos pais biológicos. Jos hänessä ei herätetä kunnioitusta hänen biologisia vanhempiaan kohtaan, ou quando se desconecta deles, tai kun vedetään irti heistä, vive uma grande falta. Hän tulee tuntemaan itsessään suurta puutetta, que os pais adotivos não podem substituir. Jota adoptiovanhemmat eivät pysty täyttämään. Então os pais adotivos devem ensinar ao filho, joten adoptiovanhempien täytyy opettaa lapselle, a gratidão pelos pais biológicos. Kiitollisuutta biologisille vanhemmille. Porque o filho adotivo registra a adoção como se fosse ato de abandono. Koska muuten tämä lapsi ottaa tämän adoption, hänelle tapahtuneen adoption hylkäämisen. Mas na verdade é ato de amor. Mutta todellisuudessa se on rakkauden teko. Quando pai permite a filho ser adotado, silloin kun joku isä salli lapsensa adoptoitavaksi, está olhando para o bem do filho. Hän katsoo lapsensa parasta. E não para si mesmo. Eikä omaa itseään. Isto é amor. Se on rakkautta. Então, há pessoas que nunca tiveram afeto. On olemassa ihmisiä, joilla ei ole koskaan ollut kiintymystä. Mas não há pessoa que não teve amor. Mutta ei ole olemassa ihmistä, jolla ei olisi ollut koskaan rakkautta. Porque uma vez que os pais não abortaram, koska jos vanhemmat eivät tehneet aborttia, eles amaram. He rakastivat. Todo filho que vem à vida, jokainen lapsi, joka tulee elämään, traz em si a marca de amor dos pais. Kantaa itsessään vanhempiensa rakkauden merkin. Mas a educação ensina a olhar para a falta. Mutta kasvatus ohjaa meitä katsomaan puutetta. É erro de interpretação. Ja se on itse asiassa tulkinnan virhe. É como olhar para o copo pela metade. On sama kuin katsottaisiin polillaan olevaan kuppia. E acusar a metade que falta. Ja valitetaan sitä, että puolet siitä puuttuu. Ao invés de falar da metade que está cheia. Sen sijaan, että huomattaisiin, että se on puoliksi täynnä.
Então o filho adotivo deve estar também conectado aos pais biológicos. Joten adoptiolapsi tulee olla yhteydessä vanhempiinsa. Através de uma reverência sempre grata. Kiitollisuuden tunteensa kautta. Em verdade, o filho adotivo é um beneficiado. Itse asiassa adoptoitu lapsi, hän on saanut suuren lahjan. Porque tem direito a dois amores. Koska hänellä on mahdollisuus kahteen rakkauteen. Ao amor biológico. Rakkaus hänen biologisiin vanhempiin. E ao amor adotivo. Ja mahdollisuus hänen adoptiovanhempiensa rakkauteen. Se enche o coração dos dois. Jos se täyttää molempien sydämet. Caminha profundo para Deus. Ja se kulkee elämän, se antaa voimia elämään. Mas antes do amor aos pais adotivos. Mutta ennen rakkautta adoptiovanhempiaan kohtaan. O amor aos pais biológicos. On olemassa rakkaus hänen biologisiin vanhempiinsa. Porque eles deram mais. Koska he antoivat enemmän. A mesma cabe para quando tem separação, é filha ou filha vai para morar com pai ou mãe, aí não é, deve menosprezar o pai e mãe que está fora da círculo. Nunca, filho nunca pode desprezar os pais. Eu sei todella que está. Lapselle ei pitäisi koskaan niin kuin tehdä sitä omien biologisten vanhempiensa väheksyntää. Os pais nunca podem envolver os filhos na sua briga de casal. Ja vanhempi ei koskaan pitäisi liittää omaa lastaan siihen keskinäiseen ristiriitaansa. Porque quem briga é o homem e a mulher. Koska siinä riidassa riitelevät ovat mies ja nainen. Não pode ser nunca o pai e a mãe. Ei koskaan äiti ja isä. Quando membro do casal afasta o filho do outro. Silloin kun yksi perheenjäsen etäännyttää lasta toisesta, tai jompikumpi vanhemmista etäännyttää lasta toisesta vanhemmasta. Ou pede para que o filho tome as suas dores. Tai pyytää, että lapsi ottaa jakaa niitä hänen omia kärsimyksiään. Entrando na sua defesa. Ja pyytää häntä puolustaakseen. Então, o filho é profundamente prejudicado. Niin tässä tapauksessa lapsi tulee hyvin raskaasti, raskaalla negatiivisella tavalla vaikutetuksi. Porque é como se o pai ou a mãe dissesse ao filho. Se on aivan kuin isä tai äiti sanoisi lapsellensa. Metade de você não presta. Puolet sinusta on semmoista, mikä ei ole kovin hyvää. Mate esta metade em você. Sinun pitää tuhota tämän toinen puolikas sinussa itsessäsi. O filho nunca aceita isso. Ei lapsi tule sitä hyväksymään. Mesmo que o ego aceite. Vaikka ego sen hyväksyisikin. A essência nunca aceita. Hänen olennainen osansa ei tule sitä koskaan hyväksymään. Então, o que acontece frequentemente. Ja se mitä tapahtuu usein. É que os filhos tomam as dores de dos genitores. Lapset lähtevät ottamaan osaa jommankumman vanhempinsa kipuihin. Se enchem de crítica pelo outro. He tulevat täyteen toista kohtaan tehtyä kritiikkiä. Que às vezes abandonou a família. Joka joskus jätti perheen. Que às vezes traiu a confiança. Joka joskus petti luottamuksen. E aí o que acontece? Ja mitä tapahtuu? É que o filho se torna igual àquele que foi excluído. Ja lapsesta tulee hyvin pitkälti samanlainen kuin se henkilö, joka jätettiin ulkopuolelle. Porque é uma fidelidade de amor. Koska hänellä on sitä rakkautensa uskollisuutta. Lá na essência ele diz. Syvällä sisällään hän sanoo. Eu te amo tanto. Minä rakastan sinua niin paljon. Que eu sigo o teu destino. Että seuraan sinun tietäsi. Então critica. Joten hän kritisoi. E faz igual. Ja tekee samalla tavoin. Quanto mais critica. Mitä enemmän hän kritisoi. Mais igual se torna. Sitä enemmän hän tulee samankaltaiseksi. Então o filho deve amar igualmente os pais. Joten lapsen tulee aina rakastaa samalla tavalla vanhempia. E não se meter na briga de casal. Eikä liittyä vanhempien keskinäisiin ristiriitoihin. Quando o filho se mete na briga de casal, silloin kun lapsi sekaan pistetään mukaan tähän vanhempien keskinäiseen ristiriitaan, e toma as dores de dos pais, ja lähtee kantamaan jommankumman vanhempiensa kipuja, ele está dizendo para este pai ao qual é fiel. Hän tulee sanomaan tälle
pettäneelle isälleen. Você não é capaz sozinho. Sinä et kykene yksinä. Eu faço por você. Minä tulen kantamaan sinun kipujasi. Isto diminui o pai. Ja se tulee pienentämään isän. Isto retira a dignidade do genitor. Se tulee ottamaan pois isänsä arvon. Os pais são grandes. Vanhemmat ovat aikuisia. Eles dão conta sozinhos. Heidän pitää hoitaa asia itse. Não precisa que façamos por eles. Ei tarvitse sitä, että lapset lähtevät hoitamaan heidän asioita. Que eles precisam. Se mitä tarvitsevat. É que nós fiquemos no lugar de filhos. Että me lapsi on lapsen paikalla. Agradecendo a eles. Ja lapsi kiittää vanhempia. E como filho agradece aos pais? Ja kuinka lapsi kiittää vanhempia? Não é fazendo por eles aquilo que eles querem. Se ei tapahdu niin, että se tekisi mitä vanhemmat toivovat. Só existe jeito de filho agradecer aos pais. On ainoastaan yksi tapa lapsille kiittää vanhempiaan. É fazer da sua vida sucesso. Tehdä omasta elämästään menestystarina. É fazer a sua vida tão produtiva. Tehdä omasta elämästään niin tuottoisa. Que se alegrem os pais pelo sucesso deles no filho. Että he näkevät, antaa vanhemmilleen sen tyydytyksen tunteen, kun he näkevät poikansa menevän oikeaa tietä. Pois o sucesso do filho, sillä oman lapsen menestys é o sucesso de todos que vieram antes. On kaikkien niiden menestys, jotka ovat häntä edeltäneet. Então, são os nossos filhos, joten he ovat meidän lapsia, que recebem a nossa gratidão pelos nossos pais. Jotka tulevat saamaan meidän vanhempiemme kiitollisuuden. É para eles que é passado o que nós recebemos. Heille on laitettu se, mitä me olemme saaneet. Ou quando não temos filhos, ja silloin, kun meillä ei ole lapsia, a vida on elämä. Nas obras. On töissä. E então os pais continuam grandes. Ja vanhemmat jatkavat suuren. Nós ficamos pequenos. Me tulemme pysymään pieninä. E passamos para frente aquilo que recebemos. Ja pistämme eteenpäin sitä, mitä olemme saaneet. O que não impede de tratarmos os nossos pais com o máximo de afeto e carinho. Se ei estä sitä, ettemmekö kohtelisi vanhempiamme kaikella huomaavaisuudella ja hellyydellä. Ofertando a eles o que eles desejem e seja possível. Ja että voisimme tarjota heille sitä, mitä he tahtoisivat ja mitä he pyytävät. Mas sem se paralisar nesta relação. Mutta meidän ei pidä pysäyttää tätä suhdetta. E com a consciência de que a força deles nos leva para a vida. Ja meidän pitää luottaa siihen, että meillä pitää olla tietoisuus siitä, että elämä vie heitä eteenpäin. Então, podemos verdadeiramente nos alegrar. Ja silloin voimme tulla todellakin iloiseksi. Kiitos. Nyt olisi vapaita kysymyksiä. Cada um pode apresentar pergunta. Se você tem perguntas, pode apresentar. Eli siis kysymyksiä voidaan. Eu tenho uma continuaçãozinha que eu quero fazer. Andrei kertoi, että hänellä oli vielä eräs asia, jonka hän toivoi tuomassa esille. Nós falamos a respeito de honra a pai e mãe. Ja tässä puhuttiin, mainittiin hyvin sivuuten kunnioitus vanhempia kohtaan. E tem uma confusão frequente. Ja on olemassa hyvin usein sekaannusta. Entre honrar os pais. Kunnian tekeminen omille vanhemmilleen e obedecer os pais. Ja vanhempien käskyjen noudattamisen. To honor them and to obey them. Kunnioittamisella ja käskyjen noudattamisella. Então, a honra ela vem pela gratidão. Kunnioittaminen tulee kiitollisuudesta. Ja o que alimenta a gratidão é a aceitação. Ja se, mikä kasvattaa tätä kiitollisuutta, on hyväksyntä. Isto nos conecta profundamente a eles. Tämä yhdistää meitä syvällisesti heihin. Mas nós devemos estar conectados à sua força. Mutta meidän pitää yhdistyä heidän voimaansa. Não necessariamente à sua personalidade. Ei pelkästään, ei niinkään heidän omaan persoonallisuuteensa. Porque depois que nós temos a honra aos pais, koska sen jälkeen, kun me lähdemme tekemään kunniaa meidän vanhemmillemme, frequentemente é preciso o segundo movimento, tarvitaan seuraava liike, que se chama desobediência. Ja se tarkoittaa
olematta noudattamatta heidän käskyjään. Significa que quando nós nos colocamos diante deles, tarkoittaa sitä, että kun olemme heidän edessään, nós nos conectamos a sua força. Me liitymme heidän, me luodamme yhteyden heidän voimaansa. E seguimos para o nosso destino. Ja kuljemme oman kohtalomme mukaan. De acordo com aquilo que cada tem que fazer na vida. Sen mukaisesti, mitä kunkin pitää tehdä omassa elämässään. Quando o filho fica querendo obedecer todas as vontades dos pais, silloin kun lapsi haluaa toteuttaa kaikkia vanhempiensa käskyjä, frequentemente não se permite caminhar para o seu destino. Niin silloin hän ei usein kävele siihen omaan kohtalonsa, mikä hänelle kuuluu. E não faz da sua vida sucesso. Eikä tee omasta elämästään menestystä. E desonra os seus pais. Ja silloin hän ei tee kunnia vanhemmille. Então não atinge o objetivo. Ja silloin hän ei saavuta päämäärää. Então uma coisa é honrar. Joten yksi asia on tehdä kunnia vanhemmille. Outra é obedecer. Toinen asia on totella heitä. Mas claro que a desobediência, mutta tietenkin tottelemattomuus, não significa desrespeito. Ei tarkoita, etteikö kunnioittaisi. Temos que saber desobedecer respeitosamente. Meidän pitää osata olemaan tottelematta syvästi kunnioittain. Isto significa con jogo de cintura. Tarkoittaa, että siinäkin on oma jogo de cintura. Con maleabilidade. Siinä pitää... Se vê que é de uma maneira brasileira. Siinä pitää mennä eteenpäin pehmeästi. De uma forma brasileira. Ja siihen on tämä brasilialainen ilmaus. Sim. Um joguinho de cintura. Isso significa que por vezes a gente vem pra cá, por vezes vem pra lá. Siinä se tarkoittaa, että siinä välillä annetaan periksi ja välillä annetaan takaisin ja mennään tonne ja takaisin. Isto significa... Kiitoksia, luovinta on. Siinä pitää edetä luovien. Isto significa flexibilidad. Ja se tarkoittaa venyvyyttä. Sim. Eikö mua aivan? Exatamente. Siellä oli kysymys. Temos uma pergunta. Minä, você faz pergunta, eu vou traduzindo. Então faz de pouquinho em pouquinho. Como nós podemos utilizar o auto-amor? Kuinka voimme käyttää itsemme rakastamista? Na prevenção ao suicídio. Itsemurhan ehkäisyn. Trabalhando com o indivíduo, o valor da vida. Työskentelemällä elämän arvon kanssa. Aquele que busca o suicídio, hän, joka etsii itsemurhaa, busca matar uma dor. Hän yrittää tappaa tuskan. Frequentemente o suicídio está associado. Usein itsemurhaa ajattelevaan liittyy a depressão, masennus, ao transtorno bipolar, mikä tämä on tämä kaksisuuntaisuushäiriö? Bipolar disorder. Mielialan kaksisuuntaisuushäiriö. Kaksisuuntainen mielialahäiriö. Skizofrenia. Skizofrenia. I personalidade borderline. Esse é o nome. Personalidade borderline. No. Eli borderline persoonallisuus. Então, em psiquiatria nós dizemos psiquiatriassa sanomme que o suicídio está sempre associado à doença mental. Että itsemurhaajalla on aina, itsemurhaan liittyy aina mielisairaus. Porque há sempre por detrás dele uma condição que induz. Koska sen taustalla on aina joku tekijä, joka johdattaa siihen. Porque o uso de drogas e substâncias, koska huumeiden tai vastaavien aineiden käyttö, é também uma enfermidade. On eräänlainen tauti. Então para evitar o suicídio precisamos tratar estas enfermidades. Joten tämän taudin ehkäisemiseksi tratar estas enfermidades. Meidän pitäisi, jotta me voitaisiin taistella sitä vastaan, meidän pitäisi taistella tämän taudin kanssa. Com atenção médica, lääkärin kanssa, medicamentosa, ja lääkkeiden kanssa, psicoterapian kanssa, tratamento espiritual, ja henkisen terapian kanssa, e as outras terapias, ja myöskin muita terapioita, de acordo com cada caso, kunkin tapauksen mukaisesti.
Como a logoterapia. Como? Como a logoterapia. Em que logoterapia? E tantas outras. E a nenhum outro mundo. Então, quando tratamos estas condições... E como é? Käsittelemme tätä tilannetta. Olhamos para os fatores individuais que levam o indivíduo a ela. Me voimme tarkastella niitä yksilöllisiä asioita, jotka ihmistä vetävät siihen. E há muitos. Ja niitä on useita. Mas um que vemos frequentemente. Mutta eräs, mikä nähdään hyvin usein. É que por detrás de algumas depressões que não se curam. Ja joka voi olla tiettyjen parantumattomien masennuksien taustalla. Ou de alguns impulsos destrutivos. Tai joidenkin tuhoavien impulssien taustalla. Está um vínculo de amor oculto. Siihen voi liittyä piilossa oleva rakkauden suhde. Frequentemente com um filho abortado. Se voi olla suhde siihen lapseen, joka on kokenut keskenmenon tai joka on abortoitu. Com um filho ou um irmão morto. Joku veli tai sisko, joka on kuollut. Com um genitor falecido. Joko isä tai äiti, joka on kuollut. Ou algum outro parente no nosso sistema. Tai joku toinen sukulainen lähipiiristämme. Dentre outros. Ja muiden. Nesses casos. Näissä tapauksissa. Dentro do coração, na alma. Syvällä sydämessämme vigora um movimento que diz. Kasvaa eräs liikehdintä, joka sanoo. Eu te amo tanto. Minä rakastan sinua niin paljon. Que eu caminho para a morte junto de ti. Että tulen kulkemaan kuolemaan kanssasi. Ou para junto de ti. Jotta voin tulla luoksesi. Então. Joten silloin. Isto sustenta. Tämä ylläpitää. E pode ser ressignificado. Tämä ylläpitää masennusta ja sille voidaan antaa uusi merkitys. Quando a pessoa olha para aquele amor, kun ihminen tarkastelee sitä rakkautta, e para aquele que está excluído, ja hän tarkastelee niitä rakkaita, jotka ovat jääneet ulkopuolelle, ele diz no coração, hän sanoo sydämessään, eu te amo tanto, minä rakastan sinua niin paljon, que eu vou viver uma vida com tanta alegria, että tulen elämään elämäni niin suurella ilolla, que a minha vida, että minun elämäni, honre também a tua. Tulee tekemään kunnia myös sinun elämällesi. Que não pode seguir. Jota et voinut jatkaa. Porque a partir de agora, sillä tästä hetkestä lähtien, você segue comigo. Sinä tulet seuraamaan kanssani. No meu coração. Minun sydämessäni. E a minha alegria. Ja minun iloni. Será também a tua alegria. Tulee olemaan myös sinun ilosi. Então, é uma ressignificação. Silloin annetaan sille uusi merkitys. Por detrás de muitos abusos de drogas e substâncias. Useiden huumeiden ja huumaavien aineiden käytön taustalla. Temos visto que está uma busca desesperada pelo pai. Nähdään se, että ihminen etsii epätoivoisesti isäänsä. Pai biológico. Biologista isäänsä. Frequentemente excluído. Joka usein on laitettu sivuun. Então há um vínculo de amor ali. Ja hänellä on se rakkauden suhde tätä kohtaa. Então devemos olhar para onde olha o amor da pessoa. Joten meidän pitää katsoa siihen suuntaan, minne kyseisen henkilön rakkaus katsoo. Por detrás daquilo que chamamos processo autodestrutivo. Kun me etsimme syitä tähän itsetuhon taustalle. Também incluímos aí as questões espirituais. Tai meidän pitää myöskin liittää tähän henkiset kysymykset. Porque muitos processos obsessivos induzem a pessoa ao suicídio. Koska hyvin usein henkiset obsessiot johdattavat ihmistä, pyrkivät saattamaan ihmistä itsemurhaan. Mas a obsessão não é vitimismo? Mutta täytyy muistaa, että obsessio on kyseessä ollessa ei ole olemassa uhreja. Está conectada à intimidade do indivíduo? Tämä kyseinen henkilö on yhteydessä sisäisesti heihin. A sua vontade? Siihen liittyy hänen oma tahtonsa. A suas decisões. Siihen liittyy hänen omat päätöksensä. A tudo aquilo que a pessoa é. Siihen liittyy kaikki se, mitä hän on. Então temos que auxiliar o indivíduo a mudar o padrão mental e emocional. Joten meidän täytyy auttaa tätä kyseistä henkilöä muuttamaan ajatustensa ja tunteidensa taso. Isto inclui
modificar as crenças negativas a respeito de si mesmo. Hänen täytyy muuttaa itsestään olevat negatiiviset käsitykset. Através do auto-amor. Itsensä rakastamisen kautta. Ressignificando vivências. Antaen kokemilleen asioille uuden merkityksen. E destinos. Ja antaen niille uusia tulevaisuuksia. Por exemplo. Esimerkiksi. Quando a pessoa viveu abuso. Silloin kun joku henkilö tuli hyväksikäytetyksi. O abuso sexual, por exemplo. Esimerkiksi seksuaalinen hyväksikäyttö. Eu falei disso anteontem em Helsinki. Me puhuimme tästä toissapäivänä Helsingissä. Por detrás das fobias e da síndrome do pânico. Kun keskustelimme fobioista ja paniikkisyndroomasta. Frequentemente aquele que viveu abuso. Usein se henkilö, joka on kokenut tullut hyväksikäytetyksi. Assume para si os sentimentos do abusador. Hän ottaa itselleen sen hyväksikäyttäjän tunteita. E passa a se tratar como o abusador o tratou. Passa a tratar a si mesmo como o abusador o tratou. Ja hän lähtee kohtelemaan itseään samalla tavoin kuin tämä hyväksikäyttäjä on häntä itseään tullut häntä kohdelleeksi. Ou seja, com violência e com abuso. Hän lähtee kohtelemaan itseään hyväksikäyttäen ja väärinkäyttäen. Então frequentemente o abusado, joten usein hyväksikäytön kohde, busca relacionamentos afetivos abusivos na vida. Hän etsii elämässään ihmissuhteita, jotka ovat häntä hyväksikäyttäviä. Quando não se torna ele mesmo um abusador. Jos hän ei itse muutu toisen hyväksikäyttäjäksi. Repetindo o ciclo. Jo toistaen sitä ympyrää. Por detrás de impulso autodestrutivo. Joten itsetuhon taipumuksen taustalla. Pode estar a repetição de movimento abusivo. Voi olla hyväksikäytön toistaminen. Então neste caso a pessoa precisa ressignificar a história de vida. Joten silloin hänen pitää antaa näille tapahtumille uusi merkitys. Transformar o esgoto em adubo. Hänen pitää lähteä muuttamaan sitä lietettä kasvualustaksi. E ela faz isso. Ja kun hän sen tekee. Quando retorna ao ato original. Kun hän palaa siihen mielessään siihen tapahtumaan. Através de uma visualização criativa. Hän pystyy tekemään luomaan siitä mielikuvan. E então devolve ao abusador tudo que lhe pertence. Hänen pitää siinä mielikuvassaan palauttaa sille hyväksikäyttäjälle kaikki se, mitä sille hyväksikäyttäjälle kuuluu. Eu te devolvo toda a violência. Minä tulen antamaan sinulle takaisin kaiken väkivaltaisuutesi. Todo abuso. Minä tulen antamaan sinulle takaisin kaiken hyväksikäyttösi. Toda invasão. Minä tulen antamaan sinulle takaisin kaiken hyökkäyksesi. Isto te pertence. Se kuuluu vain sinulle. Eu não sigo com aquilo que não é meu. Minä en kulje sen kanssa, koska se ei ole osa minua. E acolho novamente. Ja silloin hän voi ottaa vastaan uudestaan. A criança ferida. Sen, silloin hän voi lähteä hoitamaan sitä haavoittunutta lasta. Acolho a minha ingenuidade. Hän voi lähteä hoitamaan sitä omaa viattomuuttaan. Acolho a minha infância. Hän voi lähteä hoitamaan lapsuuttaan. Acolho a minha espontaneidade e naturalidade. Hän voi lähteä hoitamaan omaa spontaanisuutta, omaa luonnollisuutta. Isto significa que o adulto que sou. Ja se tarkoittaa sitä, että katsoin itseään sellaisena aikuisena kuin hän on. Acolhe no colo a criança ferida. Hän ottaa hoitonsa sen haavoittuneen lapsen. Com muita ternura. Hyvin hellästi. Até que ela dormisse em paz. Siihen asti, kunnes se nukahtaa rauhassa. Então daí para frente. Ja siitä hetkestä eteenpäin. Aquele que foi abusado segue livre. Se, joka tuli hyväksikäytetyksi, tulee jatkamaan elämäänsä vapaana. Aquele que foi abusador. Ja hän, joka oli hyväksikäyttäjä, prossegue devedor. Tulee jatkamaan velallisena. A pessoa se auto perdoa. Ihminen antaa silloin itselleen anteeksi. Por ter permitido o ato. Koska olin antanut päästänyt sen tapahtumaan. Por vezes por ter gostado do ato. Ja joissakin tapauksissa jopa on pitänyt siitä tapahtumasta. Pois para uma criança. Sillä jollekin lapselle. Por vezes o prazer físico representava uma brincadeira. Fyysinen nautinto voi olla joku leikki. E ela não tinha maturidade para perceber o abuso. Ja hänellä ei silloin ollut mahdollisuutta ymmärtää väärinkäyttöä. Então fica dentro dela registro ambivalente. Joten hänellä on mielessään hyvin ristiriitaiset tunteet. De prazer. Hän tuntee nautintoa. E de violência. Ja väkivaltaisuutta. Que ela vai buscar repetir na vida.
jota hän pyrkitsi toistamaan elämässään. Mas se ela acolhe, mutta jos hän kerää sen, a sua infância, lapsuudestaan, a sua pequenez, siinä pienuudessaan, então isto se modifica. Niin tämä tulee muuttumaan. Então isto e muitas outras coisas. Ja on paljon muita asioita, estão por detrás de um impulso autodestrutivo. Jotka voivat olla taustalla itsetuhoisissa ajatuksissa. Seuraava. Tämä oli tosi hieno juttu, mutta mä vielä palaan siihen edelliseen siinä, kun oli siitä, että... Tai kuuluuko sinne taustalle? Mun käytetään tätä, niin tulee kaikki ihan reilusti. Joisin palannut vielä siihen edelliseen aiheeseen, että mikä oli siitä lapsen, että lapsen pitää kunnioittaa vanhempaa ja mitä kaikkea. Siinä oli se mun kysymys oli se, että tai oikeastaan kommentti enemmänkin oli se, että tavallaan sitten semmoinen vanhempi, joka haluaa itse olla kunnioitettu, niin eikö sen pitäisi osata olla vaatimatta siltä omalta lapselta niitä asioita, mitä hän itse pitää elämässä tärkeinä, eli antaa sille lapselle se oma elämä ja omat valinnat ja kulkea sitä omaa tietä, että se voi niinku kunnioittaa sitä vanhempaa. Miten mä nyt tiivistäisin? Voisitko sä tiivistää? Mietin sillä, että toisinpäin myös se, että sen vanhemman pitää kasvattaa sitä lasta, niin myöskin muistaa se, että antaa sille lapselle se vapaa. Você mencionou muito do amor e respeito dos filhos para com pais. Mas como que você quer comentar a respeito dos pais? Para eles ter liberdade para filho para se querer. Minä sanoin sillä tavalla, että puhuttiin siitä, että mitä on vanhempien pitää lapsensa pitää kunnioittaa vanhempia, mutta mitä onko hänellä jotain kommentoitavaa siihen, että millä tavalla vanhemmat niin kuin saataisiin ymmärtämään vanhempana kunnioittamaan sitä vapautta, mikä sille lapselle kuuluu. Tällä tavalla minä sen ilmaisin. Para que os pais deem liberdade a seus filhos, jotta lapset antaisivat vanhemmat antaisivat vapauden lapselleen, precisam não precisar deles. On se, että he tuntevat, etteivät tarvitse lapsia. Um pai só não precisa dos filhos, isä ei tarvitse lapsiaan, quando está bem conectado aos seus pais. Kun hän on itse yhteydessä omiin vanhempiinsa. Quando os pais estão desconectados dos seus pais, silloin kun vanhempien yhteys omiin vanhempiinsa on katkennut, então os filhos se tornam uma grande fonte afetiva. Niin silloin heidän lapsensa tulee heille suuri kiintymyksensä lähde. E aí os filhos viram autoridade. Ja silloin heidän lapsistaan tulee heille auktoriteetti. Isto inverte a ordem. Ja se muuttaa järjestyksen. Um fruto de uma árvore. Erään jonkun puun hedelmä. Não se destina à árvore. Se ei määrä puuta. O fruto de uma árvore leva para longe aquilo que é da árvore. Tämä puun hedelmä tulee viemään jonnekin kauas jotain semmoista, mikä on lähtöisin tästä puusta. Então o destino do fruto não é servir à árvore. Joten tämän puun hedelmän tehtävä ei ole palvella puuta. É se tornar árvore como a árvore que originou. Vaan hänen tehtävänään on tulla puu niin kuin hänen se puu oli, mistä hän tulikin. Então, fruto bem sucedido. Joten hyvin menestynyt hedelmä. É fruto frutificado. On sellainen hedelmä, josta tulee paljon, joka kasvaa puuksi ja josta tulee paljon hedelmiä. Quando os pais querem reter o fruto. Silloin, kun vanhemmat haluavat pidätellä sitä hedelmää. Ele apodrece. Se menee pilalle. Isto significa que mata as suas possibilidades. Ja se tappaa tällä lapsella olevat mahdollisuudet. Então os pais devem libertar os filhos. Joten vanhempien pitää vapauttaa lapset. Que significa deixar que eles sigam o seu destino. Antaa heidän kulkea kohti omaa kohtaloaan. Com todo cuidado, atenção e afeto. Kaikella huolenpidolla, kaikella rakkaudella. Pois o objetivo dos pais é amparar os filhos dentro das suas possibilidades. Koska vanhempien tehtävä on tukea lastaan mahdollisuuksiensa rajoissa. No livro O Profeta, kirjassa Profeetta,
Khalil Gibran diz. Khalil Gibran? Nome? Ah, Khalil Gibran, quer toi? Que? Gibran. Gibran. Que os pais são arcos. Että vanhemmat ovat kuin jousut. Que se envergam para lançar as flechas. Jotka vetävät sen jousen, jousessa nuolen taaksepäin ampuakseen sen. Que são os filhos. Niitä nuolia, jotka ovat heidän lapsiaan. E o objetivo do arco. Ja tämän jousen tehtävänä on. É lançar a flecha com a maior força possível. Antaa sille nuolelle mahdollisin paljon voimaa. Para que ela vá longe. Jotta tämä lapsi menee kauas. Mas os pais podem orientar o voo. Mutta nämä lapset voivat ohjata, antaa neuvoja tälle nuolelle sen lentoradalle. Mas não podem assumir as asas. Mutta he eivät voi ottaa tämän nuolen asemaan. A flecha voa por si mesmo. Se nuoli lentää itsessään. Então conclui Khalil Gibran. Joten hän tiivisti tämän. Deus ama tanto a flecha que voa. Jumala rakastaa hyvin paljon sitä nuolta, joka lentää. Quanto arco que se enverga com dignidade. Ja myöskin sitä jousta, joka taittuu kunnioittavasti. Os pais são fonte. Vanhemmat ovat lähde. Os filhos são rio. Lapset ovat joki. No niin, vielä yksi. Tai taitaa tulla kaksi. No niin, otetaan tästä edes. Ihan nopeasti sanoa, onko tämmöistä johonkin kirjassa? Ese Storosista on alkun livro. Siinä meillä. Hänen kirjassa. Se rakkaus. Partista on este livro Altamor. Yksi osa näistä asioista löytyy tästä kirjasta. Mas estão também no próximo livro que eu vou lançar. Ja toinen osa on siinä seuraavaksi, hänen seuraavaksi lanseeraamassaan kirjassa. Mas tudo isto eu aprendi a partir das obras de Bert Hellinger. Mutta kaiken tämän hän oppi Bert Hellinger. Bert Hellingerin kirjoista. Sim. Em associação com o espiritismo. Liittyen yhdessä tämän spiritismin tuntemuksen kanssa. Onko tätä kirjaa? Tässä on rintuma kertomuksia. Olette tehneet se libroakin? Ei ilmeisesti Suomessa. Ei ainakaan suomen kielellä. Eu vi lá na sua sacola, eu vi em espanhol, se não me engano. Mä voin käydä läpi, että löytyykö muuta. Voi olla. Portugalin kielellä. No, meillä on siinä kääntäjä vierellä. Seuraava kysymys. Kun hän sanoi, että hyväksikäyttäjästä tulee velallinen, niin mitä jos se hyväksikäyttäjä on isä? Se mencionó que como chama ese abusador, que él fica devedor. Ese abusador es pai. Okay. Se mencionó que o pai abusador vira devedor. Depois, quando você devolveu, eu te entendi. Eu estou elaborando a complexidade da resposta aqui. A resposta é complexa. Vastaus ei ole kovin yksinkertainen, joten hän joutuu miettimään, että miten hän se vastauksen muodostuu. Sim, ele segue responsável pelos seus atos. Eli täytyy muistaa, että tämä isä tulee olemaan vastuussa teoista. No entanto, dentro da relação com o filho. Kuitenkin suhteessaan lapsensa. Aquilo que ele deu continua maior. Se, mitä hän antoi, on kuitenkin suurempaa. Porque ele só sai do seu lugar de honra, koska hän lähtee siitä kunnia-asemastaan. Se ele retira a vida do filho. Jos ainoastaan siinä tapauksessa, jos hän riistää lapseltaan elämän.
Porque então deu e retirou na mesma proporção. Koska siinä tapauksessa hän on antanut ja ottanut pois. Mesmo assim, aquele período de vida que foi possível ainda foi uma bênção. Mutta kuitenkin se aika, mikä oli mahdollista olla ruumiillisessa elämässä, se oli siunattu aika. Mas dessa responsabilidade se ocupa a lei de justiça. Mutta tämän vastuun, tämän velkansa, hän tulee kohtaamaan tai sanotaan jumalallisessa oikeudenmukaisuudessa. Todo acusador de hoje, jokainen tämän päivän hyväksikäyttäjä, será un benfeitor dedicado amanhã. Tulee huomenna olemaan hyvin omistautunut hyväntekijä. Porque todo aquele que sente dever, koska kaiken sen, mistä hän jää velalliseksi, buscará aquele a quem deve, hän tulee etsimään myöhemmin sen, jolle hän jäi velkaa, para un beneficiar, jotta hän voisi tehdä jotain hyvää korvatakseen. Às vezes passado bastante tempo. Ja joskus se tapahtuu hyvin, hyvin pitkän ajan jälkeen. Okay. Vielä on 2 minuuttia. No niin, sieltä tulee. Suomessa puhutaan tänä päivänä paljon sitä, että vanhemmat tekevät lapsilleen elämän vähän liian helpoksi. Ja jatkaa kohta, jos on Na Finlandia pessoal fala muito que os pais fazem a vida dos filhos demais fácil, muito fácil. Ja sitten yksi suomalainen hyvin arvostettu lasten psykiatri on lausunut myös sen, että vanhempien tehtävä on tuottaa lapsille myös pettymyksiä, jotta elämänhallintataidot kasvavat ja heistä tulee vahvoja. Un psicólogo bem conceituado falou que o dever dos pais é fazer os filhos sentir às vezes decepcionado para que os filhos fiquem fortes. Mitä ajatuksia herää? Que você acha? Está plenamente correto. Tá, se on todellakin paikkansa pitää. Os pais devem dar o essencial aos filhos. Lasten pitää antaa vanhemmilleen olennainen osa. Pai que dá tudo. Mutta vanhemmat, jotka antaa lapselleen kaiken. O que dá demais. Tai joka antaa liikaa lapsilleen. Empurra o filho para a morte. Hän johdattaa lasta kuolemaan. Não para a vida. Eikä elämään. Por isso os pais devem aprender a frustrar os filhos. Ja sen takia todellakin on tarpeen se, että desde bem pequeno. Pienestä lähtien, niin lapsen pitää tottua siihen, että hän ei aina saa mitä haluaa. Porque quando um pai faz todas as vontades do filho, koska silloin jos vanhemmat tekee kaiken sen, mitä lapsi haluaa, então a autoridade naquela casa é o filho, não pai. Niin silloin auktoriteettina siinä perheessä on lapsi eikä isä tai vanhemmat. E o pai faz isso quando precisa do filho. Ja isä tekee sen silloin, kun hän tarvitsee lasta. No niin, meillä on juurikin. Juurikin aika loppu. Teinpä aikaa. Kiitos.